Tervetuloa toiseen eSports Plus podcastin kauteen, ja meillä on uusi kasvo. Uusi parta, Jeesus. Joo, siis partakiintiö täytyy pitää. Mä tuommoisten pelkkien babyfacien kanssa vähän tekee duunia. Metsä on kyllä niinku Jussiin verrattuna, mä oon niinku ihan teemallin parta. Siis kuka? Kuka se oli? Siis se kaktus. Joo. Se oli se kaveri, joka istui edessä, sit se, en mä tiedä, mitä se teki ikinä teemallin. Mä en oikein muista, että mikä. Meillä on se joku kasvi siellä, se on kulmassa, mikä niin puhuu jotain. Se taisi olla se. Hölisosta ihme avaruuspelistä. Space Invaders, mikä se oli? Niin, joku tämmönen. Hei, tosi kiva olla täällä. Jätkät laittaa vähän viestiä, että voitaisiin koodaa tällainen juttu, että mä tuun tähän sen toisen partakaverin tilalle, niin käymme nyt lähimessiin. Joo, siis meillä oli pitkä lista, että kaikki me vieraat lähdenkäytä. Niin, käytiin, joo. Mä olin se viimeiselle listalle, hei, toikaa, pakko ottaa toi tästä. No itse asiassa mentiin vierasjärjestyksessä, että ensimmäinen, kun oli kato helppo aloittaa. Kyllä, mutta nimenomaan puhutaan ensimmäisiä juttuja, niin sulla on aika tämmöinen niin old school paita. Joo, pisti ihan old school, en tiedä näkyykö miten hyvin kameralle, mutta silloin kun tehdään ensimmäisiä asioita ja ensimmäiset asiat yleensä ollaan hirveän mukavia, niin Älä kerro kaikkea, mitä ekojuttuja sä oot tehnyt toi kautta päällä. Joo, mutta Destination Skyline, Jonnet ei muista. D-Sky. Itsekin siinä joskus Call of Dutya pelan. Itsellähän pelasin heitä vastaan. Enemmän territoriossa silloin aikoinaan. Turpaan tuli. Ne olivat aika kovia. Ne olivat tosi kovia. Mm. Mä oon lukenut vaan foorumipostauksia. Ja kattanut Fragileffan kyllä. E-testi. Ei mun mielestä se CS-tiimistä. Okei, sekin oli ihan kova. Se oli. Mutta se oli sellaista hauskaa leikkiä, kun oli D-Sky Astralis, kun ne vaihtoi niitä pelaajia koko ajan päittää. Siis tämä tanskalainen tiimi? Ei, kun tämä suomalainen. Ah, okei. Okay. Jonnet ei muista. Tämä on niinku toisen kauden tagline, Jonnet ei muista. Joo, pitää laittaa hashtag. Kyllä. Karkotetaan niinku meidän suurin potentiaalinen kuulijakunta heti pois. 98% kuuntelijoista lähti siinä. Sitten ne jää enää joku Timo kuuntelee meitä. Ei sekään kuuntele kuin StarCraftin takaa. Sori Timo, se meni siinä. Nonni. Mutta joo, meillä on tosiaan uusi kausi, uudet kujet, uusi studio. Uusi studio, ainakin tänään. Ainakin tänään. Poikkeuksellisesti tänään. En suorastaan. Me katsotaan vähän, että mitä lähtee käyntiin. Äijä oli sitä mieltä, että tämä on parempi. Isompi aina parempi. Ja me oltiin sitten tässä. Koska koollaan väliä. Joo. Mun mielestä on kyllä, tämä ei ole niin intiimi jotenkin. Sitten nimenomaan intiimi. Tämä on tämmöinen niin musta. Onko se välttämättä huono asia? Se vähän riippuu, mistä tykkää. Tämä kaikuu myös enemmän mun mielestä. Joo, tämä. Ja tässä ei kuulu ratikkoa. Ah, totta. Se on kyllä, se on pieni sääli. Kyllä. Mm. Tämmöisiä pikkuhavaintoja tein tuossa päivän mittaan. Joo. Oliko meillä jotain ihan asiaakin? Oli. Voidaan vaan kertoa tästä uudesta kaudesta. Joo, eli siis tämän vuoden loppuun mennessä tulee 4 jaksoa, ja jokaisen jaksoon tulee vieras, mikä nyt on ollut kuitenkin tämmöinen Name of the Game viimeistä pari jaksoa anyway, mutta nyt se on varma homma. Vikas jaksossa saattaa olla vielä vähän spessua tulossa, katsotaan mitä me keksitään. Pikkujoulujakso. Jos on oikein hyvä meininki ja saadaan hyvä mies lössi. Että siis me saadaan se toinen kuuntelija Timon lisäksi. jos saadaan 2 vakituista kuuntelijaa, niin luvataan tehdä tämän 4-jaksollisessa spesiaali. Keskustelkaa tästä keskenään Twitterissä, me seurataan sitä, niin sit jos tulee toinen twiitti siihen otetaan. Jos tulee joka viikko, että nyt oli hyvä podcast taas, tai että kuunteli podcastin duunissa. Joltain muutakin kuin Timolta. Niin. Sittenhän pikkujoulu spesiaali ja viritellään sinne vähän spesiaalimpaa. Kyllä. Mennään vaikka jonnekin pressaan linnaan tai muuta. Joo, se on se ensimmäinen. Niko lupas. Joo, siis kunnianhimoa pitää olla. Totta ja Niko hoitaa. Niko hoitaa meidän. Ja ensimmäiset e-sportsaajat, toi huomio, linnanjuhlissa samalla. Nice. Ei, kyllä se on Matupämen linna. Me mennään kato aikaisemmin päivänä. Hashtag. Me mennään aamusta. Niin me tehdään podcast siellä linnan juhlissa. Niin, siis se oli tehdään vaan ennen. Joo, joo. Me tavallaan niin kuin avataan show. Joo. Selvä. Mutta ootko koskaan miettinyt sitä kättelyä, kun siinä on? Miettikö sitä lähti selostamaan esille? Ja siellä seuraavana sitten on meidän kanssa. Nyt Niinistöllä kyllä käsittäisi siihen malli, että taitaako tulla tyylipuolesta kättelyä. No nimenomaan. Nyt lähestytään sitä H-hetkeä. Sieltä tulee sotaveteraneen esiin. Kaatuuko vai pysyykö pystyssä loppumetrit? Niin, ja vetääkö Pasi Nurminen ilmaveivin? Niin, totta. Mm. Ja miten yläpelti kiinni on Timo Jutilalla?
montako chicken wingsia menee yhdeltä istumalta niin. Luineen päivineen. Niin. Siis mahdollisuudet rajattomat. Me saataisiin huomattavasti parempi lähetys. Saako Saali käteltyä kaikki vierailijat sille, että se katsoo silmiin? Vai meneekö katso olemassa? Aa, totta. Mä huomaan ton, joo. Tässä olisi paljon. Tässä olisi kyllä paljon hyviä elämää. Huomattavasti viihdykkäämpi se. Tässä kun mennä tässä pikkoulu-spesialistin linnojuhlien aikaa, että selostaa se. Unohdetaan e-sports. Ei kun tuodaan se mukaan, että kuka voisi hoitaa samalla tavalla. Kuka voisi Suomen e-sports? Kenestä olisi kättelijä? Niin kuka olisi ollut presidentti käytännössä? Olisiko se toi meidän vieras? Ei. Ei. Joka tapauksessa tässä jaksossa vieraana Jaakko Sandqvist. Felin. Koska Jaakkohan on kuitenkin Jeesus. Vaikka niin, se itse se on kyllä totta. Joo, se yritti väittää alavansa, mutta niin, kyllä se teki antoi ymmärtää, että pienimuotoinen koijaaja on kyseessä. Vähättelee ainakin itseänsä rankasti. Joo, ja täytyy korostaa vielä Jaakon hienoa nikkiä. Evil Sumo! Se on aika kova, joo. Sinisessä nurkassa. Se alkaa olla niinku Killer Finn. Niinku, jopa melkein niinku korkeammalla tasolla. Et siis viittaa tähän suomalaiseen tekkepelään Killer Dolliin. En viittaa. Kyllä se nimenomaan tämmöisiä vanhan ajan nettipeleissä ne aina Killer, sitten nämä hakasulut vai mitä ne on, ja sitten isolla Finn. Joo. Ja jokaisesta löytyy aina Simo Häyhä tai joku Major Winters. Joo, nämä on nämä perusjutut. Kyllähän näitä löytyy. Hei kuten, ei ollut ratikkaa ambulanssi. Kyttä juttu. Mm-hmm. Kyttä. Pobba dude. Mutta hei, oli kiva nähdä. Sun tuli lähteä. Joo, tuli muita hommia. Joka tapauksessa Jaakko on tänään vieraana jutella vähän Overwatchista sen lisäksi. Ja vähän, että mitä kaikkea jännää ensi vuonna tullaan eSportsin saralla järjestämään. Toivottavasti näkemään. Mm. Eiköhän me laita meidän ensimmäiseen aiheeseen. Joo, hyvätään vaan suoraan. Overwatch League. Niin. Mitä miettii? No siitä on paljon keskusteltu pitkään. Siis odotettu siihen, tosi meni 10 kuukautta, että saatiin se konkreettinen info, milloin kausi alkaa, ketkä on mukana. Ja onneksi se on kuitenkin globaali. Kyllä, liiga, mä tykkään kanssa. Siis, Latinalainen Amerikka on mukana hyvin. Kyllä. Aasiasta on pari jengiä. Joo. Ja sit Eurooppakin on Eurooppa mukana. Vahvasti edustettu. Vahvasti. Toi niin kuin Euroopan e-sportsin mekka, eli Iso-Britannia. Niin jos puhutaan pelaajatuotannosta ja turnausjärjestelmästä. Toivon kaikille sarkasmin tutka tuossa kohtaa päällä. Kyllä. Niin, eli Lonto on saatu ainoana eurooppalaisena kaupunkina mukaan. Eli siis liigahan perustuu siihen, että jokaisella että jokainen jengi perustuu yhteen kaupunkiin. Paitsi Losissa on kaksi. Saadaan vähän tämmöistä derby-meeninkiä siihen. Tavallaan ideana kunnianhimoinen, mutta jos halutaan globaali liiga, niin on se nyt vähän surkeata, että saadaan esimerkiksi Euroopasta ainoastaan yksi fucking jengi. Onko se siis se, että... Mieti nyt siis oikeasti. Pelkästään se, että se lähtee mukaan, niin se on 20 miljoonaa. Mm-hmm. Ja laskuthan lähtee juoksemassa siitä kohtaa. Kyllä. Niinpä. Se on iso summa ja aika paljon katsonut tiimejä näitä takana, sitten noita liikapaikkoja, niin kun sitten näkee, että siellä on perinteisiä urheiluja, bisnesmiehiä ja muita. Ja Cloud9, joka lähti tähän messiin, sai parikymmentä miltsiä just rahoitusta ja Optic kevyet 30 miljoonaa, Enverse 35 miljoonaa ja muuta. Niin... Ei tämä periaatteessa, niin kuin, mä en koe, mitä tämä voisi toimimaan. Onko tämä sun mielestä teemäinen? Onko tämä vähän niin kuin silleen, että nyt mennään niin kuin ihan puhtaasti niin, kuin, niin sanotusti muovilla? Joo, siis mä näkisin, että tämä on e-sportsin, tai nyky-e-sportsin ensimmäinen tämmöinen iso kupla. Jos jätetään nämä 2000-luvun puolen välin nämä ensimmäiset kaaukset pois, niin sanotaan 2010-luvun ensimmäinen iso kupla. 20 miljoonaa per joukkue niin kuin pelkästään siitä, että sä pääset osallistumaan liigaan pelissä, jossa ei hirveästi ole ollut happeningi, koska Blissu on itse sen kussu, niin se tuntuu mun mielestä, että siinä on ihan jäätävästi ilmaa siinä välissä, joo. Siinä hinnassa. Mun mielestä niin hienointa on se, että jos miettii, että 12 liigapaikkaa, 20 miljoonaa per paikka, niin Blizzard on saanut se 240 miljoonaa taskuun tähän mennessä. Jos tuo liiga pyörii 5 vuotta, vaikka se antaa 20 miljoonaa vuosi, niin neljää silti 120 miljoonaa taskuun. Ihan tajutonta. Niin siis Blissullehän tämä on loistava diili. Joo, on. Siis, ne on saanut markkinoita tämän tosi hyvin. Millä kukaan on pystynyt perustamaan tälläkin sijoittajalla, että hei, tässä on kova juttu, että 20 miljoonaa paikka, sitten vielä pari miljoonaa vuosi kaikki muut kulut päällä. Ja tämmöistä ikinä on tehty, niin are you in?
Niin kun miettii, että oliko se pelaajan minimipalkka vuodessa 50 tonnia? Joo, 50 tonnia. Plus asuminen ja mahdolliset bonukset ja kaikki muut. Niin, ja sit piti ottaa valmentajat mukaan. Ja... Joo, pitää olla analytikkoa ja kaikki. Niin. Et siinä on oikeasti jo niin ihan hulpeet, kun jos nyt maksetaan sitä minimipalkkaa, sitä 50 tonnia per pelaaja, niin mietit vuositasolla per joukkue, niin sehän on se 300 000. Vähintään. Niin vähintään. Ja siis huipullehan tullaan maksamaan enemmän, koska... Niin. Niistä on varmasti skabaa. Mä en ole ihan varma, miten tämä menee, miten nämä nykyhuiput siirtyy noihin nyt ilmoitettuihin joukkueisiin. Onko se, että niillä on tavallaan oikeus valita parhaat tai draftaaks ne, tai mä en ole ihan varma, miten se menee. Siinä on, sä olet keskeltä, siinä on semmoinen mun mielestä signing window tällä hetkellä auki, lokakuun loppuun asti muistaakseni, minkä aikana kaikki tiimit saa siis itse rakentaa kokoonpanot aika vapaasti. Eli ne tekee tarjouksia siis pelaajille tai pelaajien markkina. Käytännössä. Eli se tarkoittaa, että se 50 tonnia on aika pieni raha. Ei, varsinkaan niistä ihan huipuista. Mä veikkaan, että se 50 tonnia, niin kuka ei tule saamaan sitä. Korkeintaan joku varapela, mutta siis, niin jos puhutaan aktiivi niin. 6, starting 6, ja sitten sulla on niin 6 varalla kautta vaihdetaan. Niin kuin tässähän on, että kaikki joukkoja niin. ottaa enemmän kuin ne 6 pelaajaa. Niin ei kukaan aloittavasta 6 tuolle 100 tonnia pääsee, mä veikkaan. Joo. Mm. Tai joutumaan tyytymään. Niin. Se on. Niin. Ja sitten mä mietin, että pääsee 50 tonnia. Niin. Se on hassu puhuja. No, joo. Niin. Ja eli silloin se on niinku 500 000, 600 000 vähintään niinku sitten per joukkue siihen startingin siksi. Sä oot se meidän, joka twiittaa aina katsojalukuja tonne Twitteriin eri turnauksissa muista, lähinnä kai kotimaisesti, mutta oot sä yhtään kattanut, miten toi esimerkiksi toi Contenders, minkälaisia katsojalukuja se on vetänyt? Mä en oo kattanut näitä uusimpia, mutta silloin ihan alussa, kun oli kesässä testikausi, niin se ei ole kovin hyvä. Sen jälkeen se on muuttunut paljon, pitch on laittanut enemmän panoksia kiinni, mutta kyllä mä uskaltaisin väittää, että vielä ollaan kaukana CSN kaltaisista titteleistä, siis niin kuin, ei puhuta mistä majoreista, vaan jostain perus pro-liigamatsista jopa melkein. Uskaltaisin väittää niin kuin. Eli tuossa on aikamoinen työsarka saada tarpeeksi katsojia kiinnostua, että se olisi edes sinne päin oikeutettua pyytää tuollaisia summia ihan vaan joukkuepaikasta. Tokihan se on pitkän tähtäimen suunnitelma ja näin poispäin, ja se voi kasvaa, ja se on varmaan se toive ja odotus. Eikö sitä pidä tuomita ensimmäisen kauden perusteella, koska nyt lähdetään tekemään kuitenkin taas jälleen uutta. Joo. Niin se ensimmäinen kausi kuitenkaan tule olemaan sitä parasta, mitä sieltä tulee olemaan. Ei. Tässä kohtaa olisi varmaan hyvä niin riikäyttää oikeasti koko tämä OVL:n matka. Siis tämähän julkistettiin viime Blitzkoneella, eli marraskuussa. Melkein vuosi sitten. Joo. Ja silloin sanottiin, että alkaa keväällä tulee niin kuin infoa, ja keväällä oikeastaan kerrottu mitään. Kesällä alkoi tulla kunnon niin kuin tiimit, milloin kausi alkaa, sitä quarter 3 nostettiin esiin, nostettiin quarter 4 myöhemmin sitten tuossa elokuun aikana. Ja nyt sitten viime viikolla vai toisessa viikolla, kun tuli ne infot, niin nyt tästä paljastetaan, että kausi alkaa tammikuussa. Ja joka kausi palataan kokonaan Los Angelesissa, minkä jälkeen sitten tämä globaali liiga rupeaa pyörimään joskus myöhemmin. Kyllä. Näistä eri kaupungeista. Mutta siis joulukuussa palataan näytösmatseja Losissa, ja sitten tammi-kesäkuun pelataan runkosarja, ja itse heinäkuussa on sitten playoffit. Ja siis totta kai koko Eurooppahan tulee kannattamaan Lontoon joukkuetta, niin mitä toivoisit Lontoon nimeksi? Onko se hieno joku London Rangers? Mikäkään se oli silloin GG-laikaa? Mä muistan, Lontoossa oli joku. Niin oli. Siis Lontooshan niin... Eurooppalainen joku kuin Cloud Nine vielä taustalla, pitää muistaa. Aivan, eli yhdysvaltalainen tiimi. Kyllä, kyllä. Mutta GGR:ssähän oli silloin joku lontolaisjoukko. Mä pitää ihan nopeasti katsoa, jos mä... Ja siis Cloud Ninehan teki justiin diilin korealaisen, olisiko ollut Kong Zon kanssa, minkä myötä parhaimmillaan me tullaan näkemään yhdysvaltalainen joukkojen Lontoossa, missä pelaa korealaisen. Erittäin globaali liiga kyllä minun mielestäni siinä kyllä. Kohtaa. Tässä on, että kyllä niin kuin... Etenkin tällä hetkellä eurooppalaiset varmaan mielellään lähtee hypettämään jenkkiorganisaatiota, joka pelaa Lontoossa korealaisella joukkueella. Kyllä se paikallisuus tulee toimimaan erinomaisesti. Ei siis kertauksena vielä... Mä voisin noin tiimit tosta listaa, että meillä on Boston, New York, meillä on 2 tiimiä Los Angelesissa, meillä on Miami, Orlando, meillä on San Francisco, meillä on London, meillä on Shanghai, Philadelphia, Dallas, Houston ja sitten vielä Seoul. Mm-hmm. Eli 2 tiimiä Aasiasta, 1 Euroopasta ja 9 Jenkeistä. Joo. Globaali. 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 Globaali.
Et, Afrikka puuttuu, se on vähän, huono. Vähän toi Latino. Joo, se menee USA:han nykyään helposti. Niin. Joo, joo, joo. Ei mitään kielimuureita muuta. Joku rakentaa kyllä siihen muuriin siellä. Niin, mä olin just sanomassa siihen samaa, että jotain tällaista mä oon kuullut. Kyllä se joku salami tulee olemaan, kato, mistä pääsee. Se lasketaan. Ei kai. Mutta joka tapauksessa se alkaa nyt sitten tammi-helmikuussa, ja jännä nähdä, että kuinka paljon suomalaisia siellä tulee pelaa, koska Contendersissahan suomalaisilla pelaajilla sitten vielä koko nämä suomalaisille jengille, eli Gigantilla, ne menee tosi hyvin. Joo. Voitaisiin tässä hyvin loikkakin Contendersia, mikä tota... Se oli vähän niin kuin tämmöinen... Huomasin, mä tein vielä selvä kuulijoille. Niin. Hyvä, kiitti. Joo. Contenders on siis tota OVL tavallaan varten rakentu pohjaliiga, eli on jotain niin kuin aina ykköstason tiimeillä. Ja siellä on kaikki parhaat mukana käytännössä Korean ulkopuolelta. Hyvin suomalaisia on ollut messissä, ja finaalit on ensi viikolla Los Angelesissa. Mm-hmm. Siellä on suomalaisia molemmilla alueilla, eli Euroopassa ja Amerikassa, niin kaksi per alue. Et Euroopan puolella kilpailee Gigantti, täysin suomalainen joukkue, sekä entinen Gigantti-pelaaja Kuntsi, eli Zube, eli Aleksi, joka edustaa ruotsalaista Misfitsiä ja maanpetturi. Se tuli nopeasti. Se oli samat. Mä oon koko kauden ollut katkera siitä. Kansantuomio, istunat käyttöön. Joo, ja sitten tota... Miten se muilutus? Tällä kertaa länsirajalle. Rekat vähintään puhkata. Jenkkipuolella meillä on sitten Timo Taimo Kettunen ja Jani Tseni Kähkönen, mitkä pääsivät kanssa playereihin. Ja pakko nostaa sen verran, että Misfits sekä Envy, missä on molemmissa suomalaisia, niin voitti runkosarjan puhtaalla pelillä. Gigantti nappasi Nätin toisen sijaan Euroopasta, ja Jane oli muistaakseni kolmas tuolla jenkkipuolella vielä oman tiimisen kanssa. Et ei hullummin. Ei, ihan hyvin on suomalaista. Joo. Mitä sä luulet, nyt kun toi OV-liiga käynnistyy, niin mitä näillä suomalaisilla pelaajilla, minkälaiset mahdollisuudet niillä on niin kuin nousta tuonne OVL-joukkueisiin? Gigantissa on kuitenkin ihan maailman tähtiä, niin tarkoittaisiko se sitä, että Team Gigantti menettäisi pelaajia? No mä sanoisin, että Kuntsin tiimillä, eli Misfitsillähän on jo liigapaikka, Miami Orlando, se, että tuleeko se pelaamaan siellä vähän auki. Mä uskoisin, että joo. Sitten Taimo Envias ehdottomasti tulee pelaa liigassa. Chainin tiimille ei ole, eli Enviasinille ei ole liigapaikkaa. Tuloksi draftia mä johonkin en osaa sanoa, mutta Gigantti tulee hajottaa vuoden aikana. Ne ei mitenkään voi jatkaa yhtä tuolla nykyisellä kokoonpanolla. Siellä on niin kovia nimiä. Eikö siis Gigantti heittänyt 20 miljoonaa dollaria, että ne saisi liian? ei tainnut mennä. se on varmaan se toinen Euroopan paikka, mitä ei julkaistu vielä. Aivan totta. Mutta mä veikkaan, että Gigantista lähtee vähintään kaksi pelaajaa, siis ihan kärkikuusikkoa, ja sitten mahdollisen mukaan vielä muutama parapelaajaksi. Miten niin kuin, veikkaatteko, että yksikään tämmöinen isompi orga tulee ottaa vain kokonaisen jengen, vai tuleeko noi tämän hetken huipputiimit hajoamaan? Mä veikkaan, että esimerkiksi Envias tulee jatkaa tällä nykyisellä, mutta tulee vahvistaa sitä parin kiinnityksellä, kuten on tehnyt jo. Eli Seagalhan tuli sinne nyt tämän Taimon rinnalle. Ja toi Hastro, mikä on Enversin omistaja, on jo Twitterissä sanonut, että ne tulee vaihtaa pelaajakauden aikana, hyödyntää karttakohtaisesti ja muuta. Joo, se ammattimaisempaa sekin tavalla. On, ja sit sitten justiin, että ei sitä ykköstiimi kannata lähteä rikkomaan, lähinnä vahvistaa. Nimenomaan. Kyllä. Mutta joo, mielenkiintoinen konsepti, joka tapauksessa tuodaan vähän, otetaan vähän mallia perinteistä urheilumaailmasta just näiden kaupunkijoukkueiden kanssa saas nähdä, miten tuoko mitään lisäarvoa tai lisäkiinnostusta yleisölle. Hankala nähdä, että tois. Tämä on meikäläisen mielipide, mutta saas nähdä, miten lähtee pyörimään. Mulla on myös vähän ristiriidasta fiilikset. Mä odotin Lontooseen, tai niin kuin Lontooseen, Eurooppaan muutama lisätiimi. Jätkä nyt toi Lonto on Eurooppa, vaikka ne ei kohta ole EU:ssa. On ne vielä tällä hetkellä, että se riittää. Ei, mutta siis mä ajattelin, että Eurooppaa tulisi ainakin joku, sanotaan Pariisi, Berliini, joku tämmönen vastaava. Sipoa. Helsinki. Kerava. Ei, kun... ei nyt Keravaa me ei ota. Se olisi vähän niin kuin se olisi Kirkkonummi. Totta. Mutta sanotaan, että kun joku Tukholma olisi tullut, niin kyllä mä olisin varmaan lähtenyt sitä tiimiä kannustaa. Ja vasta, että olisi voinut joskus tulossa mennä katsoa niitä pelejä. Tai jotain vastaavaa. Nyt on vähän niin kiinnostunut kaupunkeja, sulla on LA, New York, Seoul, Shanghai, Miami. Mutta se on vähän se, että kun isinto samasta sidettä kuin Eurooppaa. Mm. Et, tota...
Ja se olisi ollut kyllä makea Tukholma, jos voin mennä Kloppenille katsomaan peliä. Niin, siis nimenomaan just se, että nämä seuraavalla kaudellahan näiden joukkueiden pitää rakentaa tai hankkia itselleen oma stadioni, ainakin näin Blisso on esittänyt niin kuin vaatimuslistaan. Se, että tulee, tuskin kukaan lähtee rakentamaan mitään uutta, hyperhienoa. No Jenkeissä nyt ehkä siellä on tilaa. Ja... En mä usko kyllä. Mutta, se on joku auditorio tai vastaava. Todennäköisesti. Niin olisi tavallaan ihan hauskaa, että jos pelattaisiin jotain runkosarjapelejä jossain Tukholmassakin, sinne ei ole kovin hankala mennä ainakaan täältä Helsingistä, niin olisi ihan mielenkiintoista voida lähteä. Sano toi keravalaisille, tosiaan. Mutta joo, joka tapauksessa harmi, että näin ei ole. Ja sääli, hölmää, että ei ole Euroopasta enempää. Niin, kyllä se 20 miljoonaa painaa. Kyllä tosi paljon. Se painaa. Mm. Mutta joka tapauksessa sellaista Blissu on Overwatchille suunnitellut. Jäämme innolla odottamaan myös Contendersin tuloksia ja toivotaan suomalaisen menestystä. Joo, kyllä siellä on molemmilla alueilla ihan hyvät chanssit voittaa. Joo. Että jos ei vähintään yhtä finaalipaikkaa tule, niin menee kyllä aika helvetin huonosti, suoraan sanottuna. Mm. Kyllä. Mutta eiköhän me jatketa eteenpäin. Satutte olemaan tuossa viime viikolla Twitterissä, ja siellähän Joel Harkimo ja Jallis Harkimo tulevat tulos tällä, että lähtevät e-sportsiin. Siinä on ihan niin kuin ehkä Suomen suurimmat nimet, mitä tällä hetkellä on ilmoittautunut e-sportsin kannattajiksi. Ja Harkimohan lähti saman tien, Jallis lähti saman tien provosoimaan, että tämä on urheilua, sanoisitte mitä sanotte. Joo, itse asiassa näin, niin mulla on tästä ihan hyvä story. Oltiin hyvin tietoisia ISL tästä tulevasta julkistuksesta ja oltiin kerrottu ennakkoon, että halutaan puhua Jalliksen kanssa. Oltiin puhuttu Joelin kanssa itse asiassa ennen tiedotustilaisuutta jo. Ja venattiin sitten sieltä infoja, kun ei sitten ollut mitään striimiä ja ei muutakaan niin kuin mitään infoa tullut Twitterin puolelle. Ja sitten kesken kaiken mä hain kahvin mun puhelin soin, mä katson numero, että mä en tunnista ketään. Vastasin puhelimeen, Niko, no se on Jallistas, moro. Sanoko ihan tolleen? Joo, sit sä halusit haastakseen. Mä sanoin, että joo, kyllä halusin. Ja sit puhuttiin siinä hetken aikaa, ja sit puhuttiin Joeli kanssa, ja sit breikasi. Antoi se saman puhelimen? Anto saman puhelimen. No tässä on mun poika, ota hetki mä. Se meni just noin, että Joel tietää vähän paremmin, niin Joel. Se meni käytännössä tälleen. Mä haluaisin kuvitella, että siellä olisi semmonen vanha lankapuhelin. Puhutaan. Tiedätkö, mikä se oli? Joo, tiedän lankapuhelissa. Semmoinen puhelimissa on laturi kiinni aina. Joo, se on se. Joo, just se. Kyllä. Mutta se oli vähän semmoinen niin hämmentävä, että niin kuin, joku soittaa, sä oot kukaan, ja sitten, että joo, se on Jallis, moi. Sitten, okei. Okay. Sitten tuli ihan puskista. Sä oot sen verran kova nimi, että kyllä. Joo, Jallis. Kyllä se niin kuin mun perään saattelee herättämättä. Joo, mä ymmärrän kyllä. Nikolla alkaa vähän niin kuin titterit kohillaan tässä. Kyllä alkaa, että päätoimittajahan mä oon siinä esports-osiolla. Jalliksen kaveri. Joo, kalakaveri vielä. Ja mä menen joskus johonkin keskusteluohjelmaan, niin Niko, tittänen Jalliksen kaveri. Mut miettikää, kun Niko pääsee Jalliksen saunaan. Mm. Sitten on päässyt piireihin. Sitten on. Mutta siis joo, joka tapauksessa kovat nimet nimenomaan e-sportsin pariin Suomessa. Et just niin kuin Teemu sanoi, niin ehkä ne kovimmat ulostulot tähän mennessä. Joo, oli kyllä ja kovat suunnitelmat. Mm. Ja sitten mun mielestä niinku hienoa se, että vaikka niitä paikan päällä tilaisuudessa, pakko sanoa tähän väliin, että oli vähän pettynyt, kun yhdessä tuli info ulospäin niin kuin somessa. Mutta mä näin kuvan, missä Joel ja Jallis pelaa keskenään Tekkeniä. Mm. Mä olen otettu, niin kuin, vähän yllättynyt jopa siitä, kun suostui ottaa siinä keskenään matsia. Joo, mitä mieltä te olette siitä? Että miten paljon nämä kaksi herraa pystyvät muuttamaan meidän e-sportsia ensi vuonna? Nythän täytyy muistaa, että nyt tullut ulos, niillä on Grequesti, missä ilmeisesti Joeli on mukana Grequestissa. Uusi tulokas, ensimmäistä tapahtumaa, niin kuin puhuttiin tuossa, ensimmäistä kautta ei saa dumata, ensimmäistä tapahtumaa ei saa dumata niin hirveästi. Siinä maksetaan niitä oppirahoja todennäköisesti. Kyllä. Niin miten paljon pystyy nämä kaksi herraa ensi vuonna muuttamaan e-sportsia? En mä tiedä, muuttaa on aika vahva sana. Parantaa. Niin. Viemään eteenpäin. Mä veikkaan, että ne tuo niin kun, niillä on aika pitkä kokemus erinäköisten tapahtumien järjestämisestä. Ihan vaan jo se, että järkkäs ennen, kun ne pelasivat kiinnostavaa sarjaa jääkiekon puolella, niin järkkäs sen 30 kotipeliä kaudessa sumuta vastaavaa.
se pelkästään vaatii vähän ammattimaisuutta, että ne pystyy vetämään läpi. Plus kaikki muut Hartwall-areenan kautta tehdyt tapahtumat sun muuta. Niin ihan eri tavalla kokemusta järjestää nimenomaan yleisötapahtumia, ei lanitapahtumia, vaan nimenomaan yleisölle suunnattuja illanviettoja. Niin se on semmoinen kokemus, mitä ei mikään tällä hetkellä toimiva e-sports-toimija voi sanoa Suomessa, että olisi samanlaista. Tuo on aika vaikea kysymys. Mä sanoisin ehkä, että se niiden tekeillä oleva kautta suunnitella oleva areena-eventti on aika kunnianhimoinen, että kuitenkin halutaan useampi 100 000 palkintorahaa, kansainvälinen eventti, paljon ulkomaat porukkaa, huipputiimit, niin budjetti on pakko olla niin kuin 500 000 vähintään, niin kuin sanottiinkin. Se, että riittääkö 500 000 vielä saamaan oikeasti niin kuin ihan kärkitiimit nykypäivänä, mä veikkaan, että ei. Vähän riippuu pelistä, myös varmaan Dota ja CS on semmoista, mitä mietitään. Overwatch on aika vaikea nähdä jotenkin. Loli ei missään nimessä. Loli ei vetäisi edes katsomaan Suomessa millään tavalla. Ei, mutta se on sitten taas se, että voi saada Euroopasta järkkäämät kuten LCS-finaali tai muuta, mutta en mä jotenkin, ei vaan tule tapahtuu. Mikä oikeastaan niin kuin mun mielestä mielenkiintoista se, että kun Harkimo on omat kasvonsa, tai niin kuin Jallis on omat kasvonsa, niin se tuo hirveän paljon semmoista arvostusta, että on pitkä niin urheilimiestä tai lähtee näin vakavasti puolustamaan. Ja niin kuin sanoit, niin lähti heti moukuttaa, että tämä on urheilu halusta tai ette. Mistä saatiin muuten ISN puolella hyvin taas palata Twitterin puolella, että miksi meidän pitää liatsoittaa keskustelua. Mutta tässä on kuitenkin se ikone, että esport on 10 000 ihmisten juttu tällä hetkellä, ei 100 000. Niin, kun katsoo varsinkin tätä viimeisiä, mitä, mikä tämä oli tilastotutkimus, mikä tehty. Niin... Sports Insightin. Joo, iso juttu. Joo. Kyllähän se on kasva juttu, mutta ei ne katsojamäärät niinku, tai seuraajamäärät liiku 100 000:ssakaan vielä Suomessa. Niin ei vaikea siis... Siinä myös niinku se, että Harkimo niinku puhuu tästä avoimesti, järjestötiedotustilaisuuden lähtee suunnittelemaan isoja, niin se on se suuri juttu. Se, että mitä se tulee, tuleeko se arena-eventti tapahtuma ikinä, siitä ei mitään niinku varmuutta. Tähän voi olla vain niinku PR-puhetta, että saadaan Grail Questia esille tuo tapahtuma, mikä nyt on lokakuussa. Tämmöistäkin mä oon miettinyt. Joo, ja siis Grail Quest tosiaan siellä tulee pelaamaan nämä loput seulinalaiset ESM-turnaukset, eli mitä siellä on Dotaa ja... Loli, Tekkenin tanssipeli, NR, FIFA. Joo. Tekken-pelaaja lähtee sieltä muuten sitten Busani. Ei lähde. Eikö lähde? Tekkenin karsinta oli erikseen vähän aikaa sitten Jyväskylässä. Aijaa, kuka sen vei? No, mutta faktoittaja iskee jälleen. Faktoittaja istuu tuossa meidän keskellä. Mä en tiedä, kuka se voitti, kun en löytänyt tietoa. Ei siitä liittokaan vissiin ilmoittanut mitään. Jatkakaa puhetta, me menen nopeasti käymään tuossa. Katsoppa liiton sivulta vaikka, onko se mitään. Mutta siis mun mielestä kova juttu, että Harkimot lähtee mukaan. No isot nimet, kaikki Suomessa tietää, niitä tosi moni arvostaa. Joo, ne on järkännyt sitä sun tätä, kaikki on mennyt ihan niin nappiin. Mutta kyllä sitä osaamista on ja sitä tietotaitoa halua tällä hetkellä. Joo, siis sehän on siinä tärkeää, että ne vaikuttaa molemmat olla niin kuin kiinnostuneita. Totta kai taustalla varmaan niin kuin bisnesvainu ja niin kuin idea tehdä rahaa, että tuskin on niin kuin ihan vaan yhtäkkiä rakkaudesta lajiin syntynyt tämä homma. Mutta yhtä kaikki, jos sen tekee ammattitaitoisesti, niin tervetuloa, ehdottomasti tarvitaan lisää Jallikseen tai Harkimoiden kaltaisia tyyppejä. Ja just se, että kun ne on niin nimekkäitä, niin se. Ne luo myös positiivista kuvaa e-urheilusta. Vähän sama tapa kuin mitä silloin vuosi sitten esimerkiksi Jalliksen pitkäaikainen kilpakumppani, olkokin että nimenomaan joukkueidensa kautta, eli IFK, kun lähti silloin vajaa vuosi sitten mukaan e-urheiluun, niin sekin oli semmoinen uutispommi, että sitä ei ole Suomen e-sportsissa nähty aikaisemmin. Joo. Niin nyt kun tulee vielä enemmän vielä koko ajan lisää näitä uutisia, niin kyllähän se kertoo, että kiinnostus on kasvussa myös nimenomaan tältä bisnespuolelta, ei pelkästään vaan mikä se oli 400 000 ihmisen toimesta, mitä tämä. Joo, mä tein nopean nettiselauksen Seulin sivulle, niin siellä on kyllä, että ilmoittaudut turnaukseen, mutta sen jälkeen ei ole enää. Okei, no mutta se on mennyt ihan nappiin sitten tiedottaminen tuossa. Joo. Eikö se ole mennyt seulisti? Uusi termi. Voit sieltä sanakirjamaisesti avata, niin kuin mitä tämä seulisti meinaa sitten. No, tässä oli niin kuin malliesimerkki. Joo, mutta voitko avaa vääntä rautalangasta vielä? No. Semmoisen lapsiystäväisen versio. Niko, se lapsiystäväisen versio. Sä pilaat kaikki hyvät punchlineet. Kyllä, se on se vasen käsi.
jossa olet oikea kätinen. Okei. Hyvä, että sä lisät, koska mä oon vasuri. Niin. Hitto, mäkään vasuri. No niin. Oikeesti. No on. Oot säkin vasuri. Mä lähden himaan tuohon käteen. Sitten nättejä. Kyllä. Joo, joo. Ei, mutta siis muut itse asiassa kysyisi sitä, että jos miettään sitä, missä tilanteessa oltiin viime vuoden marraskuussa, ennen kuin IFK julkisti iso pommi, että hei, me tehdään oma tiimi, me brändätään se IFK-tyyliin, me hoidetaan se homma kunnolla. Mm. Niin, jos mietitään paljon hommaa edennyt siitä sen jälkeen, niin olisiko tämä mennyt yhtä nopeasti tähän pisteeseen? Tai olisiko samassa pisteessä ilman IFK-juttua? Mä väittäisin, että ei lähelläkään. Ei, ei. Koska se avasi kaikki portit. Sen jälkeen lähti kaikki kiinnostumaan. Mm. Perinteiset firmat ja kaikki tiimit ja muuta. Niin, sitten alkoi tulee näitä SIK, Porinässät, viimeisimmänä Lahti. Joo. Ja nyt kun puhutaan urheiluseuroista, niin pakko sanoa, että IFK on jotenkin ainoa, joka on tehnyt edes kelvollista duunia mun mielestä. Ja brändi on vahvana siellä. Joo. Mä sanoisin, että se, niin kun, ne on tehnyt hyvää duunia monella saralla, monella puolella on sitten taas ehkä vielä vähän duunin tynkää, mutta jos miettii Porin Ässiä, Lahti Menasee, SJK:ta, ei nyt muuta varmaan ole edes. Ei, ja siis... Älä puhu siitä yhdestä jalkapallo- tai amerikkalaisen jalkapallojoukkoista. Tampere Saints. No niin. Anni. Niin ne kaikki muut on siis... Ei. Siis okay. Ne kaikki muut on ihan saatana paskaa duunia. Ei sitä, niitä ei kyllä niinku nostettu niiden jengien sen NS-emoseuran toimesta oikeastaan juuri mitenkään. Joo. Ja miettii siis IFK:lla sellaisen Patjas. Mm. Niin, sehän soitti mulle heti sen jälkeen, kun oli launchannut sen, niin me oltiin varmaan 3 tuntia putkiin puhelimessa. Eli se teki, niinku, ja sitten mä tiedän, että se soitteli myös niinku kaikille Petri Hämälälle ja kaikille näille muille. Niinku, että se lähti oikeasti kartoittamaan. Vähän samalla tavalla, mitä Jaakko ehkä tulee tuossa tulevaisuudessa puhumaan tästä, niin tämä saattaa olla nauhoitettu eri päin nämä meidän jutut, mutta ei kerro mitä. Paikatempoa. Ei kerro. Teknisiin yksityiskohtiin mennä. Ja, joo, siis tuotantosalaisuus. Kuunnellaan sitä skeneä. Ja kyllähän IFK on tehnyt mun mielestä, niin katso niitä Twitter-toimintaa ja tällaista, niin kyllähän ne on niin brändännyt sitä joukkuettaan koko ajan. Live on Reds ja säännöistä päätöksistä tiimin tilanteestakin. Se, mitä ne voisi mun mielestä tehdä ehkä paremmin, olisi se, että ne olisi myös, koska Helsingin Reds on nimenomaan OIFK-hakin alaisuudessa oleva, ei IFK-nemoseuran, niin se tuntuu välillä ehkä vähän hassulta, että sitä ei näy nimenomaan tämän IFK-lätkäpuolen markkinoinnissa tai somessa juurikaan. Ehkä silloin, kun tapahtuu jotain uutta ja mullistavaa, niin silloin, mutta no muuten ei. Joo, no, Jussi Patias ja Kausurinenkin, joka oli tuossa vieraana pari jaksoa sitten sanoi, että ne haluaa tehdä nimenomaan omaa juttua siitä Helsingin Retsistä, tehdä siitä oma tarina. Mutta mun mielestä se olisi silti väylä, että kannattaisi hyödyntää enemmän. Silti paljon enemmän kuin ne kaikki muut jengit yhteensä. Joo, toi oli tärkeä, että kaikki enemmän kuin muut yhteensä. Mä ymmärrän myös ton oman polun ja oma tarina ja muuta, mutta se on mun mielestä vähän köykäinen tekosyy, koska kuitenkin se firma on perustaa, niin kuin tiimi on perustaa toisen firman alle, eli tässä kohtaa IFK Hokiin. Sulla on perinteisesti niiden logo, sulla on värimaailma, sulla on hirveästi teemoa, että käytätte niiden jäähalle ja muuta, mikä on luonnollista, se on hyvä juttu mun mielestä ehdottomasti. Mutta tässä on taas se, että minkä takia te käytätte emoseuran mainontaa. Mä oon nähnyt Retsiltä 3 Facebook-postausta, jos mä väärin muista, tai siis IFK:lta. Eka oli se, kun ne launchattiin. Toka oli muistaakseni se, kun ne pärjäs Kööpenhagen Gamesista vastaavaa. Ja kolmas oli se, kun ne kohtasivat Vectoraamulla S:t. Koska siinä oli sitten, eikö 2 urheilutiimiä niin, kohtaa. Kyllä. Ja nythän niillä oli, vai oliko tässä viimeisimmistä, kun ne kohtasivat uudelleen? Mä en tiedä, mä en nähnyt itse. Ei välttämättä ollut kyllä. Ei tainnut olla, niin kuin, siis nimenomaan emoseuran ei ollut. Joo. Että mites tuliko siellä, kun ne julkaisivat Dota-tiimin? Mä en ole itse törmännyt ainakaan. Tämä on ehkä se niin mun suurin ongelma, että ehkä mä en vaan itse törmää tai sitten sitä tehdä ollenkaan, mikä on sitten taas tosi iso kysymysmerkki, että minkä takia, koska se on ilmasta markkinointia niin, se ja kasvaa ei, niin kuin, homma kuitenkin. Niin. Se ei hirveästi vaatisi niin kuin esimerkiksi S-sien tai S-jikonkaan näiden sometiimeiltä, että ne silloin tällöin pistäisi twiitin tai 2, miten niiden e-sports-tiimit pärjää. Se ei ole mikään... Se ei maksa varmaan sille somettajalle yhtään sen, tai se ei maksa seuraalle yhtään sen enempää, että ne pyytää somettajaa tekemään. Mutta päästäänkö tässä siihen, että seurat otti oikeasti e-sports-joukkueet vaan sen takia, että ne haluaa olla
mukana, että ne voi sanoa, että ne on mukana tällaisessa toiminnassa, ilman oikeastaan suunnitelmaa. Eli ne otti sen joukkueen vähän niin kuin itseensä arvona vaan sen takia, että niillä on sellainen joukkue, ilman että ne oli suunnitellut etukäteen, miten ne voi hyötykäyttää sitä. Siltä se vähän tuntuu. Kyllä mä sanoisin, niin kuin... IFK on ainoa, joka on tehnyt jotain suunnitelmia, on selkeästi naulannut, tiedätkö, että tonne pitää päästä ja muut tämmöistä. Katso vaikka SIK:ta, niin ne aloitti millä FIFAlla? Joo, FIFAlla. Sitten niillä olisi farmiseurakuvio, mitä ne on hyödyntänyt jossain määrin hyvin, jossain kohtaa huonosti. Silloin kun Rynnäkkiviikset pääsivät Assemblyn CS-turnauksessa, sehän promottiin SIK:hon, no se tiimihän pääsi ihan OK sen jälkeen. Sitten kesäaikana se floppasi ihan täysin, se hajosi. Siitä ei tiedotettu mitään. Sitten jossain kohtaa tuli info, että ensi viikolla kerrotaan CS-tiimistä, ja sitten kerrottiin, että hei, tämä tiimi on kaatunut kuukausi sitten, että se ei ole enää meillä. Just silleen kategoriaa, mitä helvettiä. Toinen esimerkki on se, että Assembly pelasi rynnäkköviikseen Overwatch-tiimi. Niin minkä ihmeen takia sä vuoden suurimpaan lane vettiin promosta SIK:ksi? Ei mitään järkeä taskoa. Joo, siis toi on itse asiassa aika hyvä pointti, mitä Teemu just heitti, että lähdetty vaan mukaan ja vaan, että he voi sanoa, että mekin ollaan tässä. Koska itse monesti tuntuu. Kyllä se tuntuu siltä, että pahoittelen Nikon puolesta kaikkia katsojia. Kyllä. Kuuntelijoita. Se tuntuu siltä, että seurataan, että hei, toi on iso juttu, sieltä voi saada jotain uusia faneja tai vähän rahaa, mennään mukaan, ja sitten ei tehdä mitään asiaa, jätetään se niin kuin oma onnansa. Se fiilis on. Mun on vielä pakko tälleen pari juttuun naputtaa tähän kohtaan, että IFKhan tekee siinä myös hyvä duuni, just niin kuin sanottiin, Patjas soitteli sulle, Hämälälle, soitti mulle. Patjas on muuhun tosi aktiivisesti yhteydessä, kertoo vähän miten ne duunaa, kysyy vuorosta tehdä jotain kimpassa ja mikä yleisesti meno. Ja mä itse arvostan sitä oman duunin puolesta, että niin kuin pidetään ajan tasalla ja ei tavallaan salalla johdata harhaan. Samaan aikaan sitten taas on SIK, S, mitkä ei niin kuin käytännössä tee mitään, ei tiedota mitään. Mun on pakko tähän väliin niin kuin ihmetellä ääneen, että onkohan S:n Overwatch-joukkojen voittanut yhtään peliä vielä virallisesti. Koska ne on Game Expo liigassa hävinnyt kaikki, ne hävisi Assembly mun mielestä kaikki, ne hävisi Vectoraamon muistaakseni kaikki. Niin eikö ole hyvin mene, jos en ole väärässä. Plus tiedotus on perseestä. Niin, ei semmoista varmaan ole. Niin. Mutta se on vähän mun mielestä niin kuin ihmeellistä, ja Lahti Menase on ehkä se kaikkein oudoin. Ja lähdetään nyt siitä niin kuin Lahti Menasen siitä julkaisun ajankohdasta liittyen, mikä oli niin kuin, että sitä ei oikeasti kukaan ajatellut. Siis Assemblyn aikana perjantai myöhäisiltapäivä tai päivä kello 17 pintaa. Mitä vittua? Mitä siellä on ajateltu ihan oikeasti? Sä julkaiset niin kuin uutisen, että Lahti lähtee e-sportsiin kiinnittämällä Team Menasen ja sitten tuolle yhdistyksenä niin kuin FC Lahti Menase. Okei, nimi on semmoinen, että joku tykkää, joku ei, mutta... Mun mielestä nimi ihan ok. Tavallaan no, on ihan ok. Kunnioittaa molempia osapuolia. Erikoiset on niinku se, että tiedotteessa mainittiin muun muassa StarCraft 2 ja CSGO, mutta mä en ole missään niinku nähnyt vielä kumpaakaan. Että esimerkiksi Chugeliang voitti StarCraftin SM-kullan Assemblylla, niin sehän ei ole kuulunut Menaseen vuoteen tyyliin. Tehän se pelon siellä Assemblylla, joka on niinku Lahden paita kautta Menasen paita päällä. Ei, se oli siellä ihan itsenäisenä. Niin, kukahan se on se niiden mystinen StarCraft 2-pelaaja? Tai tiimi? En mä tiedä, mä en ole löytänyt mistä. Niin siis just tuo tiedotuksen aikataulu on oikeasti niin kuin ihan järjestelmä. Se oli tosi sitten outoa. Yksi kuva, missä seisotaan, niin kuin kaverit seisoo niin kuin jalkapallokentällä, pitää toisilta paitoja. Ja siinä ei ollut kyllä ajateltu oikeastaan mitään. Se olisi vielä mennyt, jos ne olisi huomannut itsensä Assujen päälavalle tai Assujen yhteyteen tehnyt siellä semmoisen tapahtuman. Vähän samalta kuin IFK tuli niin. Silloin isolla laneella marssittiin siihen keskelle lavaa. Nimenomaan. Näinpä. Niin sitten tällä ollaan jossain sivussa ja kerrotaan, että pistää Twitterin viesti, että hei, meillä on muuten tämmöinen kuvio. Assujen aikana, kun sä oot itse paikan päällä, kaikkien huomioonkin kiinnittyy sinne tapahtumaan, ei sun. Nimenomaan. Mutta mitä mä tiedän, niin Menasahan ei ollut FC Lahden ensimmäinen valinta. Vaan toinen. No niin. Että se ensimmäinen diilivissi meni vähän puihin, ja mä en tiedä kumpi siinä oli oikeastaan se osapuoli, joka sen päätti, että tota rukkaa. Mutta mitä mä kuulin, niin se oli ehkä enemmän vähän Lahti, joka ei halunnut lähteä investoimaan niin kovasti. Mikä se joukkue siellä oli? Suomalainen. Ei nyt. Suomalainen tiimi. Puppaniko. Havu. Suomi-tiimi. Havu. Suomi-tiimi.
En lähde kertoa pelejä tai mitään muuta. Ei siis tästähän nyt ei hirveän muuta vaihtoehtoa. Siis on Havu tai Vitalista LGR näistä kolmesta. Yksi oli sitten se joukkue, minkä kanssa meni. Maybe. Joo, maybe. Päätelkää nyt tuossa Mikon ilmeisestä äänestä. Jos mä sanon nämä yksitelle, Havu. Ai. Mutta nämä on siis vaan semmoista, mitä mä oon kuullut. Mulla ei siinä ole varmennusta, mutta mä en yllättyisi, jos mennään, se olisi toinen vaihtoehto. Että jos ensimmäinen ykkösvaihtoehto menee puihin ja sä haluat lähteä, niin on semmoinen niin vähän pakkotyötä se toiseen. Menasehän moneen vuoteen ollut siis mitenkään relevantti brändi oikeastaan. Muuta kuin 1-2 lania vuodessa, missä on joku eri joukkoja aina. Että niin kuin Lantere käy, kun Menas on menestynyt viimeisen parin vuoden aikana. Sitten se on niin kuin Zhuge Liang, mikä käy hävimmässä rolilla StarCraftissa. Karu fakta. Niinhän se on. Siinä se on. Onko hirveän negatiivista tällä hetkellä? Ei, mutta siis faktoita faktoja. Ei, mutta hei, toinen kausi, punchline, Jonnet ei muista, niin nyt ollaan vähän aggressiivisempia. Nyt on vähän, niin kuin, vähän enemmän. Jussi ei täällä enää. Niin, semmoinen nimenomaan semmoinen niin happy joy kaveri. Mutta toi on niin semmoinen, että mä oon kuullut. Ja toinen on myös se, että Harkimo on sanonut, että Jokereiden tilanteesta ei ole tietoa hänellä, että hän ei osaistu siihen. Ihan varmasti miettää, että miten saadaan oma tiimi käyntiin ja millä tavalla. Jokerit Venäjältä, what do you think? No siis Venäjällään on iso e-sports-kiinnostus meneillään. Ja hemmetin iso CSK-skene. Ja Dota-skene ja LOL-skene. Niin, ja World of Tanks. Vähänkin pelannut CS, niin oppii kyllä aina lyhyen oppimäärä. Sykoblät. Joo, sama. Rasmi. Sama. Lyhemmin, what the fuck? Niinpä. Sykoblät. Entäs miettii, että Jokerit pelaa puolet kaudesta KHL? Tai siis Venäjän puolella. Kyllä. Niin Aika hyvä haku kyllä. Sä tiedät sen urheilun. Siis onko Jokerit urheilutiimi? Ei. Mulla on se jostain korttijutusta. Ei, se on nämä missikisat. No se on kyllä semmoista pelleilyä, että sopii brändiin. Mutta siis niin, Venäjällähän on iso ylipäätänsä e-sports-skene. Sehän on tämä Arsenalin omistaa tämä miljardööri oligarkki, joka omistaa varmaan puolet Venäjän brändeistä. Epicenterin tämä turnaustapahtuma omistaa myös Virtus Proon, osan Natus Vincerestä. Joo, ES-varsan kautta, joo. Siellä on aika hyvä monopoli käynnissä. Ja. Kyllä. Mutta joo, Venäjähän on ihan huikea skene. Niin miksei, en mä pitäisi... Kyllähän Jokerit on siis niinku suomalainen brändi, mutta tavallaan se, että jos siinä olisi joku venäläinen vahvistus, niin en mä niinku sinänsä yllättyisi. Niin. Katso, mihin päin se on mennyt. Mutta yleisesti siis urheiluseurahan kiinnostaa. Jos vihän Sveilander tulee pelastaa. sehän sopiva, että se on suomalainen, joka puhuu suomea. Totta. Eli Jokerit.Kyllähän Rottenberg puhuu kyllä ihan suomea, roman. Niin. Puhuu. Ainakin tiedotustilaisuudessa puhuu. Kyllä. Niin. Mutta siis sehän on, niinku, kaikki tietää sen tällä hetkellä, että urheiluseurat, jokainen HJK:sta lähtien, miettii, että miten saadaan se oma e-sport-tiimi, pelaaja kautta edustus, miten päästään mukaan tähän nousevaan juttuun. Ja tänä vuonna on yksi tosi iso tappalaveri. Minkä myötä saattaa tulla muutama uusi tiimi. Jätkä pudottelee pommeja tällä hetkellä, mutta et sitten kuitenkaan kerro niitä. Ei pysty kerran. Tämä on just tollainen, niin tämä meidän faktot täällä tällä hetkellä vähän heikos. Ai vitsi, kun voisi kertoa, kun kaikkien vuosien takaa ja muuta, niin oltaisiin tässä vielä huomennakin. Jaa, se pudottelee pommeja koko ajan, että nyt on tullut iso. Mutta pitäisikö meidän perustaa tuollainen niin konsulttiyhtiö? Miten tuon e-sports-joukkueen julki? Ja miten rakennan sen ympärille brändin yhdessä mun urheilujoukkueen. Mä kuulin, että yksi podcasti voisi olla kiinnostunut julkaisemaan tällaisia pommeja aina. Toi ei huono idea. Ei. Sä voit kertoa tämän lähetyksen jälkeen. Mä lupaan, että palata Twitteriin. Mä en luota siihen, mutta mä voin kertoa sitä ensi kaudella. Ensi kaudella? Joo, ensi kaudella. Se on ensi vuonna. Joo. Tämä ei muuten ollut mikään lupaus. Tämä on aika kova toi Nikko, sillä on tällä hetkellä hirveät sisäpiiritietoa. No, se on ihan hirveästä. Ei siis se lupailee, kun ei voi mitään kertoa, paljon. Mulla on niin kovat embarkot alla, että ei pysty mitään kertoa. Mutta niin jos mun ääntä kuuntelee, niin mä korostan semmoisia tiettyjä kirjaimia, joita on yhdistynyt, mä sulla saan selville jotain. Tästä on hauska lukea jossain Twitterissä viikon päivä. Tuo oli KK. mä voin nyt aloittaa uuden jutun, että jos oikein kunnolla... On. Erehdyn.
keksi joku rupattelemaan itsekseni tässä liikaa, niin sitten vasta tuota info julki. Okei. Aika tietysti, pikkusen pumpattiin tässä, niin saatiin sieltä tulemaan. Joo. Toivottavasti olet kuuntelijat, että olitte hereillä tuossa. Ei saa kelaa sitten tota, niin takaisinpäin. Että jos sen kerran menee, niin sitten missä sitä. Timo, muista. Joo. Ensi kauden voidaan paljastaa sitten jokaisen jakson nämä vihjeet. Tämä pitää perustaa tähän tällainen niin kuin Nikon tipsi-osuus, missä se 5 minuuttia tiputtelee tipsiä, vähän niin kuin sellainen merisään tyyliin. Niin siis, kotka, iso harkki, viisi, näkyvyys. Ja siis pitää nimenomaan kiinnittää myös huomiota niin kuin kasvojen ilmeisiin, silleen, kuinka pahasti iskee siinä kummaa silmää. Niin joo. Mutta tota, eiköhän meidän jakso ole pikkuhiljaa ole taputeltu. Jätetään joukkueet pohtimaan, miten ne pääsisi meidän vinkkeillä e-sports-skeneen mukaan. Joo. Tota, kiitoksia Teemulle ensimmäisestä juontokeikasta. Oli ihan mieletöntä olla täällä. Tässä nyt tietenkin sitten tuossa vielä vähän jatkuu tämä show. Siitä tulee vieras Jaakko tulee tähän. Joo. Tervetuloa vaan Jaakko tänne meidän studioon. Ehdottomasti. Mut me jatketaan Jaakon kanssa. Näin tehdään. Joo. Kiitos, Niko. Kiitos. Ja tervetuloa studioon. Tänään meillä vieraana on täällä Jaakko Evil Sumo Sandqvist. Kiitoksia kovasti. Ilo on minun puolellani. No tota, lähdetäänkö vähän käymään läpi sitä, että miksi sä ylipäätänsä oot täällä eSports podcastissa vieraana? Eli kuka sä oot? Mä oon Finnish eSports Leaguein, eli FELin media- ja vastuullisuusmies. Ja oli ilo tosiaan tulla kutsutuksi. Tähän me ollaan nyt parisen vuotta pyöritetty, kauankohan tässä on 1,5 vuotta taitaa olla launchista, ja sitä ennen oli hyvä tovi rakennettu FELiä, joka on siis urheilun liigoja tarjoava yritys. Jatketaanko samalla vedolla? Lähdetään vähän siihen sun itesi ja tausta, että minkä takia eSports, että mikä sun tausta on ja miten sä niinku päädyit sitten tuohon eSportsin maailmaan? No, sanotaan, että mä oon pelannut koko ikäni. Kilpapelannut en oo missään vaiheessa. Mä oon 34V kohta ja mä oon sen 30 vuotta varmaan tosiaan Commodore 64:sta eteenpäin pelaillut. Loistava ratkaisu, paras. Ja e-urheilun sorttiset pelit on kyllä ollut niin kuin valikoimassa tosi kauan, että olisikohan se ollut, koska tuli Wolfenstein 3D 92 ehkä. Suunnilleen jotain, se oli niitä alkuaikoja. Se ei ainakaan ihan hirveän kilpailullisesti pelattu. Mutta se oli, sä saat tunne sitä skeneä. Totta. Ei mä oska leikkiä. Sen verran junnu vielä kuitenkin. Mutta siitä, niin kuin jätkä ei ole syntynyt 92. Ei, en mä nyt niin nuori. Mä oon 80-luvun lapsi. Okei. Okay. En kyllä muistakaan viime, koska 2-vuotias sen luvun päätettäessä, mutta anyway. Anyhow, niin sitä pelattiin 286 PC-laikoina, ja siitä lähti sitten Duke Nukem, Doom, Kuake, oli semmoinen, missä alkoi niin kuin varmaan ensimmäisiä, meillä oli ainakin laneja aikoinaan, oli Dukessakin yläasteella, koulun jälkeen jäätiin pelaamaan, niin se on semmoinen pohja periaatteessa, mikä mulla tähän on, ja sitten vuosituhannen vaihteessa oli semmoinen Half-Life-moodi kuin Day of Defeat, sitä mä pelasin jonkun verran. Sitten mulla tuli breikki, kauankohan mä olisin ollut FPS-peleistä sivussa, mä tosi vähän niitä pelasin. Opiskelin AMKissa itseni yhteisöpedagogiksi, ja missään vaiheessa mä olisin sitten palannut. Se oli vasta nyt, kun tuli Destiny, niin okay. Mä hyppäsin siinä FPS-sien kelkkoa niin kuin isommin, että sitä mä pelasin ihan törkeästi pleikkarilla muutaman vuosi takaperin. Joo, täytyy sanoa, että Day of Defeat on myös ihan loistava peli, meikäläinen aloitteli sillä niin kuin kunnolla kilpapeliuran. Mä osasin hyppiä takaperin Antsion sieltä, mistä allut syntyy takaperin sinne aksispaikkaan. Huikea. Sen tunnelin kautta. Tunnen Antsion kyllä, mutta en ihan nyt suorilta muistaa, miten ne systeemit menee, mutta kuulostaa vakuuttavalta. pelasin todella paljon kyllä silloin. 3.1 ja 1.0 oli silloin. Ja siis 3.1, sen jälkeen se peli meni pilalle, että 3.1 hän oli. Siinä tuli iso muutos jo, totta. Joo. Joo, se 3.1 oli siis tosi hyvä. Mun mielestä itse näin Returns, joka on Wolfensteinia paljon pelanneena ja enemmän tarjotaan Quakea, niin mun mielestä Day of Defeat oli hirveän tylsä, kun siitä kuoli yhdestä.
Se oli niin kuin tosi huono peli. Sitten syntyi uudelleen. Se on totta, se on totta. Eikä kuollut yhdestä. Ainoastaan Axel Rifle tappoi yhdestä. Joo, Axel Rifle veti 90 ja sunut pää. Pubeella sitä, se oli tyyli ainoa ase, mitä käytettiin. Mutta joo, siis siitä on kyllä hetki aikaa näistäkin kekkereistä, kuten kävi ilmi. Mites Destiny oli sun paluupeli FPS:n pariin, mutta mistä tuli se kipinä sitten lähteä nimenomaan e-sportsia tekemään? Sitten ratsasti Valkealla hevosella on semmoinen mies kuin Matti Kailanto, ystäväni, joka oli perustamassa Felliä, ihan se Fell 1.0, niin oli Matti ja Halmeen Jussi ja heidän friendinsä Teemu Kolehmainen oli mun mielestä siinä vaiheessa meidän tekniikka. Okay. Tekniikkaguru, ja sitten oli joku kundi, joka ehti lähteä jo siinä välissä ennen kuin mä tulin, niin tätä heidän 1.0-ansa kesti pikkupätkä, olisiko jokunen kuukausi, ja sen jälkeen mä tulin mukaan. Matti kertoi, että tämmöinen idea on olemassa, ja siinä vaiheessa mä kiinnostuin aiheesta, että mitä tässä tapahtuu, mikä juttu tää on. Mä en ole seurannut e-sporttia ennen sitä, käytännössä ollenkaan ihan niin kuin isoimpia otsikoita lukuun ottamatta, ja niitä otsikoita ei vielä siinä vaiheessa niin kauheasti ollut. Nehän on lisääntynyt nyt vasta ihan viime vuosina. Ja mutta tässä välissä tosiaan näiden FPS-pelien lisäksi niin tullut pelattua tosi paljon kaiken näköistä naksuttelua, kliksuttelua. Ne on semmoinen heikko kohta aina ollut, että tykännyt tämmöisestä Civilization-tyyppisestä peleistä, Age of Empires, kova sana, toimii Warcraft 2 aikoinaan 90-luvulla. Tiivistäisikö tämä meikäläisen taustaa about? Joo, ja aika hyvin tuli mun mielestä tuosta Fellinkin syntyhistoriaa käyttöä siinä läpi. Esihistoria, että kyllä. Joo. Joo, varsin kiinnittävä. Että mistä se, ketkä siinä oli taustalla ja mistä se lähti liikkeelle. Te tulitte pari vuotta sitten näkyviin, kerroit, että olitte tehnyt siellä jotain taustatyötä ennen sitä, niin minkälainen se vastaanotto oli muulta e-sports-keneltä, lähinnä niin kuin pelaajilta kautta muilta toimijoilta? Ihan upea, ihan tosi hyvä, että ei käytännössä mitään semmoista vastahankaa tullut oikein mistään suunnasta. Yksi joku jäbä oli Facebookissa vähän takajaloillaan siinä ihan alkuvaiheessa, haasto paljon. Kyselin vähän sillä nuotilla, niin kuin mäkin ehkä kyselisin, jos mä olisin e-sportti tai jossain skenessä, mitä mä rakastaisin, ja tulee joku ihan tuntematon tekijä siihen. Mä kysyisin varmaan ihan samalla tavalla, että mitä miehiä, kenenkä poikia ja millä asialla. Mutta me vastattiin niihin kysymyksiin, että tehdään tuloa tälle kentälle, ja meillä on tämmöisiä ja tämmöisiä kavereita meidän 10 hengen firmassahan on tyyppejä, jotka on tosi syvällä skenessä. Meillä on Nuutti Syrjäaho, joka tuntee Suomen CSGO-skenen ihan lattiasta kattoon. On varmasti, niin kuin uskallan sanoa, että ihan niin kuin Suomen parhaiten kartalla olevia tyyppejä. Ei niin kuin itse ole pelannut vuosiin enää missään sen kummemmassa porukassa, mutta kuitenkin kova pelimanni. Meillä on Kolemhaisen Teemu, tämmöisiä niin kuin globaalitason vääntäjiä, jotka on niin kuin perillä skenestä, ja heidän kauttaan meillä on niin kuin kosketus peliin. Meillä on Jetro Koro, joka tietää ihan hyvin kanssa nämä peruskuviot, ja Jussi Halme, joka on ollut Hearthstoneista hyvin perillä, Kailannon Matti, niin yhdessä meillä on se perustietämys ollut kuitenkin, että missä suunnilleen e-sporttikentällä mennään näiden pelien osalta, mitkä meillä oli CSGO ja Hearthstone siinä alkuvaiheessa selkeät kaksi peliä, että näillä mennään. Ja siis toi vähän itse asiassa yllättää, sanoit, että vastaanotto oli niinku mahtava. Se on tälle vanhalle e-sports-skenen seuraajalle, etenkin Suomessa, niin jopa yllättävää, koska kyllä täällä on aika pienissä kuppikunnissa liikuttu ja vähän ulkopuolelta. Etenkin joilla ei ole mitään varsinaista historiaa huipputasolla pelaamista, niin kyllä niitä on aina katsottu vähän ristiin. En tiedä, onko Teemulla vähän vastaavanlaisia kokemuksia kuin mulla? No onhan siinä sellaista pientä parranpärinää välillä, uusia toimijoita tulee, mutta hyvä kuulla, että olette päässeet skeneen sisään ilman mitään sellaista, että olette joutuneet kyynärpäällä taistelemaan itsellenne elintilaa sieltä. Joo, ja ilmaiseksihan me ei missään tapauksessa, sä et sanonut silleen, mutta ilmaiseksihan me ei olla päästy. Et meillä on ollut meidän tuote, ja me ollaan se tehty niin hyvin kuin me ollaan pystytty, ja se on edennyt yksi askel kerrallaan, sitä valmisteltiin, sitten me launchattiin, me tultiin sijoitusturnauksella, kynäriliigaan, sijoitusturnauksella, HS-liigaan. Ne meni hyvin, siellä oli omat ongelmansa,
mutta me käsiteltiin ne niin hyvin kuin me pystyttiin, me laitettiin siihen kaikki panos niin hyvin kuin me pystyttiin. Joka jätkä meistä käy duunissa, normaalisti ei ole kenenkään työ, me ei saa olla saatu tästä rahaa vielä omiin taskuihin yhtään, mutta me tehdään sillä ajalla ja resurssilla, mikä meillä on käytettävissä, me tehdään tämä niin hyvin kuin me pystytään. Sitten me kysytään viisaammilta. Siinä on varmaan niin kuin tiivistettynä tämä, että millä tämä on tähän asti rullannut. Ja se alku tosiaan, kuten sanottu, niin ei mitään sen kummempia semmoisia, ei tule mieleen yhtään yksittäistä henkilöä, joka olisi vaikka ollut tosi vaikea, tai semmoinen, että vitsi, että mitä toi nyt haluaa, toi tyyppi tai muuta. Päinvastoin, semmoisia niin kuin jeesareita on tullut, yhteydenottoja, että voitaisiko tehdä tämmöistä, haluttaisiko tehdä näin. Ja sitten kun me ollaan niitä aktiivisesti heitelty koko ajan, se on meidän toimintatapa, esimerkiksi eurheilu.comin kundeille, silloin kun sä olit siellä Elmerin hommissa, niin mä otin yhteyttä, koska mä haluan tutustua, että mitä tämä mediakentällä hommat tehdään, niin erittäin positiivinen vastaanotto siellä. Että ei ole kyllä yhtään pahaa sanaa sanottavana siitä alkutaipaleelta, että oli tosi helppo tulla siihen ja näyttää, että mistä Fellissä on kyse. Joo, ja saitte seuluiltakin, oliko se toisena vuotena, palkittiin Felli sitten parampana turnaa. Eikö, oliko se tulokaspalkinto? Kumpi sieltä tuli? Vuoden tulokas. Vuoden no. tulokas, joo. Ja ihan ansaitusti, koska se mä muistan jotain kritisointia, ja mikä ehkä näkyi sitten joukkuekatrassa, etenkin CS:n puolella, niin Suomen huiputhan jätti silloin, huippujoukkueet, silloin iGame, tai olisiko ollut Arctic, silloin en muista tarkalleen. Sama porukka anyway. Ja se taisi jättää molemmat sen ensimmäisen kauden väliin. Varmaan aika pitkälti sen takia, että pitkä sitoutuminen eikä mikään äärimmäisen suuri palkintapotti. Mutta teillä onkin varmaan vähän eri strategia ollut siinä, että te lähdette nimenomaan pitkäjänteisesti eikä silleen eka vaan helvetisti rahaa ja sitten katsotaan mitä tulee, vaan pitkäjänteisesti rakentaa eteenpäin. Vai onko väärässä? Just näin. Sä oot ihan tismalleen oikeassa. Et se oli se meidän strategia. Osittain tietysti johtui siitä, että rahaahan meillä ei ollut. Et joka jätkä on laittanut tähän mitäkään. Mitä tämä on erinomainen strategia. No se on semmoinen niin kuin, tietysti konkreettinen selittäjä tälle. Mutta just toi malli, mitä sä sanoit, että halutaan sitouttaa niitä joukkueita ja pelaajia liigoihin, niin sehän sitä saneli kanssa. Joo. Ja sen palkintopotin lisäksi, niin mä kuuntelin teidän edellistä podcastia, niin sä sanoit hyvin siitä, että kun te puhuitte tuosta Game Expo Overwatch-liigasta, ja mietitte sitä, että mikähän tämä palkintopotti tulee olemaan, niin sä sanoit hyvin, että Suomessakin pitäisi ajatella enemmän sitä, että mitä kaikkea, tai ei pitäisi keskittää ajattelua niin hirveän paljon siihen palkintopottiin aina. Että niin mentäisiin pelkästään sillä, että tässä on tämän ja tämän verran rahaa. Että se on vähän semmoinen, niin kuin, mitä voisi kokeilla joskus, voisiko tehdä toisella tavalla. Niin sitä liipaten. Meillä on ollut koko ajan tässä ihan ytimessä se ajatus siitä, että pelaajat saa tästä pelaamisesta muutakin kuin sitä rahaa. Ja rahapotihan voi voittaa vaan niin kuin 1, 2, 3, 4 maksimissaan joukkuetta, eikö niin, tai pelaajaa. Joo, mä tykkään varsinkin tästä nykyisen liikan rahaa. Kun sitä rahaa ei kuitenkaan ole, puhuta siis maailman mittakaavassa, sitä ei ole hirveästi jaossa. Ja Suomen tasolla sitä on kuitenkin ihan hyvin, niin mä tykkään siitä, että olette jakanut sen nimenomaan näin, mikä teillä nyt on jako tässä CS-liigassa. Niin se on makuasia. Sitten meillä on siinä tosiaan niin kuin yksi saa 12 000 euroa ja toinen saa 3 000 ja kolmonen saa 0 euroa. Se on aika raaka peli. Toiset tykkää, toiset ei. Mun mielestä se on henkilökohtaisesti hyvä ratkaisu, oli tähän lähteä. Kiva kuulla, että se toimii myös sulle. Se oli myös mielenkiintoinen, että keskustelit aikaisemmassa jaksossa siitä. Kyllä. Mutta se, mihin mä oon tulossa tässä, on se, että sen rahapotin lisäksi, mitä sitten ne sijasta 5 eteenpäin, ne 15 muuta joukkuetta, jos on 20 liiga, mitä ne saa? Tämä on niiden harrastus, vakava harrastus, ne käyttää tähän aikaa, ne haluaa pelata, niin me halutaan tarjota niille stabiili ympäristö, tulospalvelu ja sellainen kehys, missä niiden on kiva pelaa ja että niiden se tavallaan harrastus on ammattimaisesti toteutettu. Et sen, tietenkään tämä ei ole maailman huipputasolla vielä, mutta et me halutaan, että on mahdollisimman lähellä sitä. Niin lähellä, kun me pystytään se vaan suinkin näillä resursseilla toteuttamaan, niin silloin se on kiva niille pelaajille. Että sä saat sen rahan lisäksi vähän niin kuin vaivihkaa koko ajan sisältöä. Jos sattuu vaikka Felin toimittaja soittaa sulle matsin jälkeen, että huikea peli, että meni kolmannelle jatkoajalle, äijä ratkaisi. Että sä ammuit siitä savun läpi, noin 3 jätkää, niin kyllä mä sanon sen jälkeen, kun sen pelaajan
se näkee silmiänsä edessä sen jutun, niin kyllä se varmaan jotain, mä toivon, että se väräyttää siellä sisällä jotain. Mä tein ton, että noin tuo meni. Että mä klatsasin meille sen viimeisen roundin siinä, ja mä hoidin tän himaa, että jatket tuki mua, mä hoidin tän, ja nyt on tuolla saitilla. Tämmöiset pienet jutut toimii, puhumattakaan siitä, että Ilta-Sanomat soittaa seuraavana vuonna, että sama kundi on astetta kovemmissa, se on päässyt nyt playereihin, tekee saman jutun välijärässä, niin Ilta-Sanomat soittaa. Että kova juttu, että Suomen tasolla sä alat olla kova pelaaja, ja voit sä kertoa meille pari juttua itsestäsi. Kaikki tämmöiset jutut, niin sen lisäksi, että saat rahaa tästä, niin nämä mun mielestä merkkaa. On varsinkin, mä tykkään siitä kasvatuksesta, että sä et voi olla ikinä niin kuin suoraan huipulla, vaan nimenomaan teidän liigan kautta pääsee pelaamaan niin kuin kovia otteluita, pääsee pelaamaan Suomen parhaita vastaan, ja ehkä siitä jää sitten jotain taitoa itselleenkin käteen, kun sä, aina kun pelaa vähän parempia vastustajia vastaan, niin siinä kuitenkin kehittyy eri tavalla kuin että lähtisi vaan pelaa pelkkiä niin tällaisia harkkamatseja. Näissä on aina panos ja panostua tietynlaiset paineet siihen ja sitä kautta sitä kehittymistä varmasti tulee. Eli siitä tehdään tavallaan niin kuin Suomen CS-kenellekin tai kaikille mitä pelejä teillä on, niin tehdään sellaista palvelusta siinä, että tulee aina hyvä kilpailullinen ympäristö. Niin ja itse haluan vielä tuohon heittää tuohon väliin, että tuo kuulostaa tosi erilaiselta toimintatavalta toi, että yritetään sitouttaa pelaajia, ei pelkästään rahapotilla, vaan nimenomaan sillä, että ne kokee, että ne on saavuttanut jotain. Just toi, että soitetaan hyvän suorituksen jälkeen, heitetään joku pikku haastattelupyyntö ja nostetaan niitä esiin niin kuin liigan toimesta. Että se ei ole vaan sitä, että näkyy jossain nettisivulla tulos jostain perusrunkosarjamatsista, vaan ihan vaan, että tehdään siitä itse ottelusta, joka voi olla siinä vaiheessa jossain määrin jopa merkityksetön, mutta tehdään siitä silti merkityksellinen, totta kai riippuu että missä tilanteessa se on, mutta niin siis kuitenkin se on makea tapa lähteä rakentamaan liigaa. Se nimenomaan luo sitä liigaa, ei vaan yksittäisen turnauksen tunnetta. Just näin, ja sehän tässä on kiva, että meillähän on oma lehmä ojassa. Me halutaan, että Suomen skene on mahdollisimman hyvä, että meidän homma toimii, että meidän yrityksellä menee mahdollisimman hyvin. Se on se yksi puoli, mutta onhan se nyt makea, että meillä on, missä päästään samalla tekemään niin aidosti hyvää työtä, ja me ei ruveta, niin kuin, mä en halua esiintyä minä Jeesuksena, joka tulee niin kuin laskeutua tänne skeneen pariin. joka tulee ikään kuin nostamaan skeneen taivaisiin, koska tässä on muut ennen mua ja ennen meitä tehnyt sitä duunia 15 vuotta. Niin mä en lähde siihen, vaan mä kunnioitan sitä duunia ja otan sieltä sen parhaan mahdollisen, mikä on jo tehty. Ja yritän tuoda siihen oman lisäni mukaan. Ja vielä tuohon mä haluan sanoa, tuohon vaivihkaa vaikuttamiseen, niin just se sitouttaminen. Että kun me pannaan se joukkue sieltä jostain Siilinjärveltä ja lähikunnista 5 kaveria pelaa kynäriä, niin kun me pannaan ne yhdessä tappelemaan siitä palkintopotista, ja että ne pääsee pelaamaan kerran kaudessa Havu vastaan, ne pääsee pelaamaan kerran kaudessa LGR vastaan, voi olla, että ne jää viikaksiin sarjassa, mutta ne on pelannut sen koko kauden, ja ne on treenannut keskenään. Ne voi treenaa 4 kertaa viikossa, ne käy treenaa Savuun, ne käy treenaa muuta, mitä ne ei välttämättä niin kuin tulisi ehkä käyneeksi niin kuin muuten, jos nehin kasvaa silloin tällöin jotain randomin pelejä. Että semmoinen ajatus siinä, ja sekin on niin kuin, nämä sataa meidän laariin loppujen lopuksi, kun pelaajilla menee hyvin, niin meillä menee hyvin. Kun skenä menee hyvin, niin meillä menee hyvin. Tämä on niin se idis kaikessa meidän tekemisessä. Miksi muuten suomalaisen toimijan nimi on Finnish Esports League? Miksi se takia se on Suomen niin, elektronisen urheilun liiga? Meidän virallinen nimi on. Koska lyhenne ei ole varattu. niin Seuli meni jo. tähän pitäisi kysyä tarkka tieto kundelta, jotka on keksinyt sen just Matti ja Jussi aikoina. Musta se on hyvä nimi. Joo, en mä sitä sanonut. Ihan vaan ja virallisessa, jos haluaisi aivarella, niin virallisessa nimessä tuo, meillä on Oy-rekisterissä, jossa on siis Suomen elektronisen urheilun liiga, Oy, Finnish Esports League, mitä se nyt menee se siellä kirjoissa. Mutta se on siinä, mutta totta kai siis puhutaan meidän markkinointinimestä, mikä on Finnish Esports League. Niin se on varmasti, jos hyppää askeleen eteenpäin, niin ei tässä voisi sulkea silmiä siltä, että jos joku on kiinnostunut Suomen ulkopuolella siitä, että mitä meillä tapahtuu täällä pohjoisessa, kuinka hyviä pelaajia meillä on kyynärissä, kuinka hyviä pelaajia meillä on HSS, Overwatchissa, missä ikinä, niin ei me siitä kieltäydytä. Et silloin jeesaa, kun sun liigan nimi on valmiiksi englanninkielinen. Näin mä sen näkisin. Eli teillä on jotain tulevaisuuden kasvuideoita tai ainakin jotain niin kuin pieniä hajuja siitä, että voisi peli laajentua myös ulkomaille? Ainakin ollaan niin kuin sieraimet suurena
että voin sanoa sen verran, että... suuri, pakko sanoa, että nyt oli ehkä päivän hieno no, kielikuva. Puhuttiin noista hajuista, niin. Mutta voin sanoa, että konkreettisia virityksiä ei kyllä ole tällä hetkellä, että Suomi, niin kuin kaikki näkee, jotka skeneen seuraa, niin me ollaan 1,5 vuotta oltu bisneksessä, ja me ollaan tehty se, mitä me ollaan tehty, ei enempää eikä vähempää. Me ei olla vielä kansainvälisen tason liiga, niin nyt me keskitytään Suomeen täysillä, tehdään suomen kielellä suomalaisille pelaajille. Meillä on säännöt liigassa, että onko 3 pelaajaa 5 pitää olla Suomessa asuvia suomalaisia. Mitenkään se menee, sen näkee meidän saitilta. Ja ulkomaalaiset kilpailu vaan tulee tiivistymään. Siellä on kuitenkin on toimijoita, joku ESL yli 20 vuotta tehnyt tätä hommaa, Dreamhack. Joo, molemmat, jotka on saman yrityksen omistamia tällä niin kyllä se on totta, että sama omistaja löytyy nykyään, mutta molemmat on aloittanut itsenäisesti. On, totta kai. Mut joo, itse asiassa nyt hyvä tämmöinen aasinsilta nimenomaan tulevan, tai meneillä olevan kauden finaaliotteluun, eli siis 3. CS-kausi Feliä on pikkuhiljaa huipentumassa finaaliotteluun, joka on aika erilainen kuin mitä te olette aikaisemmin tehnyt. Itse asiassa aika erilainen kuin mitä Suomessa ollaan ehkä tavallaan tehty. No joo, suljetut ovet tulee ensimmäisenä mieleen tästä. Siinä on, mutta joo, niille, jotka ei siis tosiaan tiedä, tämä Felin 3. kausi huipentuu siis finaaliotteluun Havu Gamingin ja Vitaliksen välillä, joka pelataan Tampere-talolla Aalso-tapahtuman yhteydessä. Joo. Ja palkintopotti on se 15 000 vai 12 000 euroa. 15 tonttia. 12 tonnia voittajalle ja 3 tonnia sitten sille kakkoselle. Mut lähinnä just kiinnostaa, että miksi nämä messut ja minkä takia valitsitte sen, että sinne ei voi yleisöä tulla paikka. Tai siis sehän teidän valinta, vaan se on tämän messujen valinta, että ei voi tulla yleisöä paikka. Just näin. Meille onko sovi päästä tänne messuille, ja meidän vinkkelistähän se on ihan valtava mahdollisuus, ja me ollaan aivan liekissä siitä, että me se saadaan käytettyä. Tosiaan siinä on ikävä puoli se, että sinne ei valitettavasti tavallinen kadunmies pääse kattoon, että sun pitää olla Aalso Expon messu vieras, siellä tulee olemaan kyllä yleisöä ihan toivottavasti mukavasti, mutta sinne ei myydä pääsylippuja, sinne ei ole tosiaan pääsyä tavallisella eSports-liikkarilla valitettavasti. Seuraaviin tapahtumiin toivottavasti on, mutta tässä on sitten taas muut puolet, mitkä pelastaa valitettavaa tosiasia. Mitä nämä muut puolet on? Siellä on, kuten sanottu, niin se messuväki kattomassa, ja meillä on tosi hyvät puitteet siellä, meillä on selostussysteemit ja lähetykset, kuten tähän asti me ollaan nyt tehty. Meillä on se 1,5 vuotta rutiinia, me ollaan saatu erittäin hyvä alusta Fraktio Oyltä, Pasilasta meidän lähetyksille. Me ollaan niitä jonkun verran päästy tekemään aikaisempien liigojen finaaleja ja muita. Nyt sunnuntaina välierä viimeksi käytiin tekemään. Niin se sama me saadaan ländättyä sinne. Meillä on hyvät studiopuitteet siinä ja tosiaan se messuväki on sitten yleisönä. Ja siellähän on semmoisia ihmisiä, ensinnäkin, jos sen haluaa siitä vinkkelistä katsoa, jotka on kiinnostuneet e-urheilusta. Also on siis tämmöinen taho, joka tuo sinne IT-alasta kiinnostuneita ja tästä tekniikkapuolesta kiinnostunutta porukkaa. Ja he näkee sitten meidän matsin. Tämä on heille monelle ensimmäinen, toinen, kolmas kosketus e-sporttiin, mikä on tosi arvokasta heille, ja se on arvokasta meille, ja se on arvokasta e-sportille, se on arvokasta näille kahdelle joukkueelle, ketkä siellä on pelaamassa. Et kun miettii vaikka Vitalista, joka oli hienoinen yllätys, meillä sarjassahan monet veikkasi, että LGR, ulkomailla iGame, ja Havu on kaksi semmoista isoa nimeä, jotka varmaan menee finaaliin, mutta sieltä pikkusen ohituskaistalta tuli Vitalis, joka on täynnä hyviä pelaajia, kokeneet pelaajia, mutta heidän heillä ei ole organisaatio, käsittääkseni etsii juuri parhaillaan organisaatio itselleen, niin just tämmöiset paikat on varmasti hyviä siihen, että jos siellä sattuu joku oikea äijä kattoo yleisössä, tai jos ne sattuu voittaa sen 12 tonnia, niin kyllä mä sanon, että siinä on aika hyvä tilanne. Vitaliksella sitten lähtee vähän ojentelemaan käyntikortteja sinne.
Meitsi ei ollut kyllä hirveän yllättynyt siitä, että Vitalis on se toinen joukko. Että kyllä mä... Sun on helppo nyt sanoa se. Ei, niin on kyllä, siis mitä viime aikoina on kattonut Vitaliksen menoa ja olin niin, merkkejä tuosta Assemblylle, niin kyllä mä omissa papereissa mä olin nostanut Vitaliksen siihen kakkoseksi. Ja sitten niin nimenomaan kääntöpuolella, sit taas kun on nimenomaan kattonut LGR-otteita, niin, niin nämä kasku laskee yhteen, niin ei se mikään... Toisella nouseva, toisella laskeva käyrä ollut tässä viime aikoina, niin kyllä se oli, mutta iso vuori tulee kiivettäväksi finaalissa vasta, että Havu on todella kova. Siellä on vähän pelaajavaihtoista kyllä ollut tässä viime aikoina. No, mutta ehkä menty parempaa suuntaa. Ehkä vähän vaatii totuttelua, mutta mä veikkaan, että Havu on nyt parempi kuin mitä se oli esimerkiksi Assemblyllä, sanoisin itse. Mutta siis onko tämä nimenomaan, jos puhutaan tästä tapahtumasta, niin näettekö se, tai näet sä tätä enemmän ehkä teiltä markkinointitapahtumaa näiden potentiaalisten sponsoreiden sun muiden suhteen, vaan onko tämä kuitenkin mennään urheilu- ja yleisö edellä vai miten? Ehdottomasti mennään urheilu- ja yleisö edellä sikäli, että mehän saadaan lähetys tehtyä sieltä. Siinäkin tosin se tulee kello 1 päivällä, että sehän on huoneessa on torstaipäivä. Että sehän on aika nihkeen nahkeen, aika moni on koulussa, aika moni on aika paljon katsojia varmasti. Joo, valitettavasti. Että tässä on tämmöisiä asioita, minkä ehdoilla pitää elää kerta kaikkiaan. Ja sitten pitää nähdä ne positiiviset puolet, että sä voit katsoa sen lähetyksen jälkikäteen. Me yritetään tuottaa niin paljon materiaalia, tai tuotetaan niin paljon materiaalia, kun me pystytään siitä matsista ja liigasta. Että tarjotaan katsojalle niin paljon kuin me vaan suinkin pystytään. Mutta tosiasia on tosiaan tämä, että se on keskellä viikkoa, se on kello 1, tilanne voisi olla paljon parempi, mutta siellä on huikeat puitteet, siellä on se yleisö, siinä on se markkinointikulma, se on ehdottomasti meille hyvä mesta. Meillä on sinänsä niin kuin missään sponsorien haussahan meidän ei tarvittaisi olla, meillä on erittäin hyvät sponsorikuviot tällä hetkellä, niin kuin verkkoreista näkyy, ja sitten pitää muistaa, että siinä on tosiaan ne joukkueet ja ylipäätään e-sports, että me saadaan siitä kiinnostumaan oikeita ihmisiä, jolloin oikeat aikomukset ehkä e-sportin suhteen, jotka ei vielä tiedä, että niillä voisi olla jotain saatavaa e-urheilusta. Niin me ollaan siellä kertomassa sille messuväelle, että mistä e-sportista on kyse. Että me tuodaan sinne parasta suomalaista kyynäriä niin kuin ihan parhaalla mahdollisella tavalla. Ja jonkun verran tuossa on polemiikki ollut siitä, että tässä kohtaa Felli on vähän niin kuin myynyt skeneä sillä, että ne menee tuonne messulle sille, että se pelataan suljetun ovin, että oli ihan hyvä, että avasit sitä taustaa, että mitä siinä on, että kyllä siinä myös skeneä ajatellaan, totta kai se on teidän firmallekin ihan hyvä tämä. Niin kuin äsken puhuttiin, niin finaalissa tulee olemaan Havu ja Vitalis, niin minkälaisia katsojatavoitteita te oikeasti yritätte tavoitella sillä? Aika on huono, mutta paljonko siinä on se oikeasti potentiaali? Paljon teillä on ollut tähän mennessä näissä katsojia? Meillä on aika standardi ollut näissä meidän huippumatseissa, mitä on aikaisemmin ollut joku. Mä aina katson niitä samanaikaisia katsojia Twitchissä, niin se on ollut jossain siinä ehkä 600-700 hujakoilla. On ollut enemmän joskus muistaakseni, mutta se on semmoinen, mihin ollaan niin kuin oltu tyytyväisiä tähän mennessä. Ja toi on tosiaan niin HC toi aika, että ei siihen voi millään odottaa. Ihmiset on töissä, ihmiset on koulussa. Meidän maailma ei muserru siitä, että sinne ei millään tuu mitään kovin kummasta. En mä osaa hirveän paljon ton enempää sinänsä odottaa. Että sitten tosiaan, niin kuin aikaisemmin sanoin, niin kaikki se sisältö, mitä pystytään tuottaa siitä suoran lähetyksen jälkeen, millä vaan suike pystyy tuottaa lisäarvoa, niin kyllä se merkkaa sitten siihen kylkeen, että se täytyy ainakin itselle, mä oon tälleen perustellut, että valitettavasti se on päiväsaikaan, että tämän kanssa eletään ja sitä tulee katsomaan niin moni kuin sitä tulee. Me tehdään joka tapauksessa niin hyvin kuin me pystytään, oli siellä 1 katsoja tai 10 000 katsoja. No joo. Niin siis teillä on aika iso vastuu, koska tosiaan suljetut ovet, te olette ne, jotka näytätte isolle osalle noista potentiaalista sijoittajista, mitä eSports voi olla Suomessa. Eli parempi tässä hyvin. Joo, ei mitään paine. Ei paine, niin. Että te voitte niin kuin tehdä hyvää tai te voitte tuhota skenen, mutta ei siis... Meitsi on jo tässä studiossa, että skenehän on tuhottu. Mutta on siinä joku harmaa alue siinä välissä, mutta ei vaan siis nostaa kyllä, että teillä on noin hyvä motivaatio ja sinänsä jopa se, että ei hirveästi tavallaan kiinnostaa, että kuinka paljon niitä katsoja loppujen lopuksi on. Tai se ei vaikuta siihen, että kuinka hyvin te teette hommat tai pyritään tekemään.
Mutta toi on erittäin hyvä pointti, minkä sä sanoit, että vaikka se vitsillä heitit tuonne, että voidaan viedä skeneen eteenpäin tai tuhota se, niin jos sinne menee jotain spedeille, jos sä meet sinne tekee vähän pulttiboissia, vähän naureskelee, vähän kiroilee, vähän niin kuin tekee sinne päin, niin se on ihan varma, että ei e-sportti suomalainen varsinkaan kiinnostaa. Et voi olla, että niin kuin, joku siinä yleisössä, joka on, niin se rupeaa katselemaan niin kuin ehkä naapurimaista tai muualta, mutta että suomalaisesta e-sportista jäisi silloin semmoinen kuva, että miksi mä niin kuin tähän lähtisin mukaan, että ei tämä ole ammattimaisen olosta, niin me ei haluta tehdä silleen, että kyllä me halutaan olla ammattimaisia, me halutaan siinä tehdä just se, mihin me pystytään. Me ei voida sen enempää tehdä, mutta me halutaan olla niin hyviä, kysyä meitä viisaammilta, tehdä meitä viisaampia ja parempien kanssa, jos tarve vaatii, että tota, siitä lopputuloksesta tulee mahdollisimman hyvä. Että kyllä me siihen panostetaan. Siis me ei olekaan saatu kutsua, että tavallaan tässä on vielä parannettavaa, mutta tota, ei, joka tapauksessa. Ja molemmalla selostajalla sitten puut päälle. Ei toisin. Kyllä. Voin luvata, joo. Teillä on iso potti nyt, mitä on ollut tähän mennessä kaikissa kilpailuissa, 15 tonnia, niin kuin ollaan tässä monta kertaa sivuttu, niin miten te päädyitte siihen jakoon? Me tosiaan puhuttiin, että se on se 12 tonnia ja 3 tonnia, ja mun mielestä se oli hyvä, mutta sieltä jotain keskustelua olette varmasti käynyt siitä, ja niin miten te päädyitte tähän, että se on nimenomaan 12 ja 3, eikä kellekään mulle mitään? Se oli suhteellisen helppo päätös. Siitä käytiin keskustelua kyllä aika paljon, mutta se on idiksenä niin magee. Se oli meidän vinkkelistä niin houkutteleva, että 12 tonnia, että tämän täytyy tapahtua. Oliko tämä potti summa päätetty ennen vai jo ennen kuin te saitte tuon spotin tuolta Alsa Exposta vai jälkeen? Osaatko tämä kommentoida? Onko tämä vaikuttanut tämä nimenomaan, että pääsitte sinne Tampere-talolle vetää tämän shown, niin päätettiin aikaa ainoastaan siitä finaalimatsista sen rahan? Että onko se vaikuttanut tähän? Saisin kommentoida, mutta tota, mun täytyy sanoa, että mä en kunnolla muista, että miten nämä limitty lomittu siinä. Että on, niin kuin, nämä on samoja sessioita ollut, kun ollaan saatu tota, bisnesmaailman jargoniaista allokoitu tämä raha tähän liigaan ja saatu tämä paikka, missä me päästään tekemään tämä meidän massifinaali. Niin, mä en valitettavasti osaa vastata, että oliko tämä ennen vai jälkeen, mutta niin samaa. Joo, mutta ei ollut sellainen selkeä päätös, ai nyt kun me saadaan... Ei ollut niin kuin okay. Mutta tämä yhdistyi kyllä nätisti, että en tiedä vastaako tämä yhtään. Joo, ei toi selvästi aika hyvin se, mitä mä haen takaa. Ja neljäs kausia teillä jatkuu, että tolleen Tampereen hengessä, että olette etukäteen ilmoittanut, että finaalit tulee olemaan Landrekeillä nyt sitten neljännen kauden osalta. Minkä takia päädyitte tällaiseen niin kuin valmiiseen laniin, ettekä lähtenyt toteuttaa ihan omaa vaikka jotain finaalitapahtumaa? Hyvä kysymys. Se oli meille helppo ratkaisu. Me ollaan tehty Landrekin kanssa viime vuonna yhteistyötä. Meillä oli yksittäinen runkosarjan matsi, tehomatsi nimellä, jossa, josta me saatiin erittäin hyvä kokemus. Me päästiin toteuttaa e-urheilutapahtuman siivu sen matsin muodossa. Meidän kaksi joukkuetta pelasi siellä lavalla, meidän selostajat oli äänessä, meidän lähetys lähti tuutista ulos ja se meni tosi hyvin. Siinä jaettiin pieni, siinä oli semmoinen pieni pikkupalkintopotti, annettiin ekstra rahaa siitä matsista, niin se oli mainio setti. Ja meillä oli Landrekeilla sen 3 päivää koju, mikä oli menestys, että siinä kävi jengiä pelailemassa, morjastamassa, meillä oli kisoja, me tutustuttiin ihmisiin, tehtiin juttuja siellä, se oli kivaa, se toimi hyvin, se oli kans niin kuin ehdottomasti iso plusmerkkinä juttu, niin sen takia oli helppo lähteä Landrekien kanssa duunaa. Ja jos olisi lähtenyt tekemään omaa tapahtumaa alusta asti, niin siinä on hirveän paljon enemmän liikkuvia osia, että kyllä tämä on luonteva väylä lähteä rakentaa sille pohjalle, minkä Landrek on luonut tässä historiansa aikana. Tosi hyvin niin kuin hoidettu, tehty tapahtuma, jolla on pitkät perinteet. Ihmiset tykkää siitä tosi paljon, niin totta kai me lähdetään mukaan. Meillä on luotu hyvä suhde sinne, niin tämä oli ihan loistava. Meillä on kynärifinaalin lisäksi, meillä on tulossa Overwatch-liigan finaali sinne. Mä en tiedä, onko tämä on vähän niin kuin pieni breaking news. Siitä ei ole puhuttu mun mielestä mitään vielä.
meikäläisen tutkaan päässyt tuolla. Ei, sä on mennyt itseltäkin ohi, jos no, no mun tiedotuskoneistosta ei ainakaan ole mennyt kanssa siitä vielä tätä ennen mitään. Ja sen lisäksi niin NRI pelataan siellä. Että tämmöinen pieni monitaho spektaakkeli on tiedossa Fellin osalta siellä. Ja nämä on primetime-matseja. Ja sinne yritetään meidän sponsorin HP:n kanssa viritellä myös semmoista, me tykätään asioista, mitä ei ole tehty aikaisemmin, niin viritellään jotain jänskää HP:n kanssa. Joo, tehän varmaan tiedätte, kuka on Suomen niin paras NHL-selosta ollut tässä viime aikoina. ei siitä sen enempää. Teillä on kuitenkin ollut sellaista keskustelua siitä, tai ainakin jo, olette antanut ymmärtää, että teillä olisi tavoitteena järjestää jossain kohtaa omaa tapahtumaa. Niin onko se nyt ihan hylätty kokonaan vai onko se edelleen tuolla takaraivossa? On edelleen jo ehdottomasti vahvana siellä nimenomaan takaraivossa. Että sieltä otsalohkoon siirtäminen on sitten siinä vaiheessa, kun meillä alkaa olla rutiini noista tapahtumista sillä tasolla, että meidän kannattaa lähteä panostamaan. Sehän on iso panostus, niin kuin te molemmat tiedätte, ne on tosi vaativia kokonaisuuksia. Mä arvostan meidän kilpailijoita, jotka tekee ja niitä kokeneita tahoja, joita on ollut skenessä jo pidempään, niin me pidetään tosi suuressa arvossa ja seurataan tarkasti, että mitä kentällä tapahtuu, että miten me voitaisiin tehdä, miten me voidaan tuoda lisäarvoa. Se ei saa olla itse tarkoitus, että me vaan tullaan. Ja että kun me ollaan sanottu, että me halutaan saada stadioni täyteen, niin kuin me halutaan, katsomaan suomalaista e-sporttia niin kuin ihmiset, niin se ei saa olla itse tarkoitus, että me tullaan ja tehdään nyt, vuokrataan tuosta jäähalli ja sitten sinne tehdään tapahtuma, vaan siinä pitää olla järkeä, ja sen pitää olla niin kuin järkevää meidän kannalta, sen pitää olla järkevää pelaajien kannalta, sen pitää olla järkevää yleisön kannalta. Niin, siis Olympiastadion on tällä hetkellä remontissa, niin ymmärtää, miksi te jätitte vähän myöhemmäksi sen. Joo, sitä stadionia ei tällä hetkellä pysty rokata. Se on aivan totta. Hypätään vähän tuosta sitten, että teillä on näitä muitakin lajeja kuin CS, eli lähditte tällä kaudella kokeilemaan Overwatchia. Sinne tuli vaan 5 joukkuetta. Sinne on tullut itse asiassa 6 sen jälkeen. Joo. Under the Radar, sinne tuli joukkue, jonka nimikin löytyy mulle tuntematon. Nyt tulee ylimääräistä mainostusta. Anglerfish, BTW. Selvä. Oletteko te tyytyväisiä tähän joukkueen määrään? Se kuulostaa aika vähältä. Joo, kyllä mä täytyy sanoa, että mä oon yllättynyt siitä, että Overwatch ei tän enempää ole veneen keikuntaa aiheuttanut, koska mun mielestä Overwatch on mahtava peli. Mä rakastan sitä peliä, se on kasuaalille, se on ihan upea peli. Mutta mä tiedän, että siinä on toinen puoli, Broad, Niko Hartikainen muotossa sivisti. Vähän mä en niin hirveän tarkkaan seuraa, mun täytyy tunnustaa, mä en kansainvälistä OV-huippuskeneä seuraa, vaikkakin se on tosi kiinnostava, koska siellä on paljon hyviä suomalaisia pelaajia. Meillä on kokonainen niin kuin suomalainen joukkue, joka on tosi hyvä. Se on kiinnostava. Mä en niin hirveän tarkkaan sitä seuraa, mutta Niko mua sivisti, että pro-pelaajat ei ilmeisesti esimerkiksi päivityksiin aina ole hirveän tyytyväisiä, että ne palvelee kasuaaleja paremmin, ja senhän ymmärtää, koska Blissu haluaa palvella totta kai myös kasuaalipelaajia parhaalla mahdollisella tavalla. Et siinä on varmasti vähän tämmöistä ongelmaa voi olla. Sitten niitä joukkueita ei jostain syystä ehkä ole vielä niin paljon. Luulisin, että siinä meillä on kuitenkin niin kuin miettii, mitä toimijoita meillä tällä hetkellä on Overwatch-kenessä, että meillä löytyy sieltä Porin Ässiltä joukkoja ja Helsingin IFK:lta, eli on tällä niin kuin perinteisten urheilujoukkoja. FC Lahti, nyt FC Kindergarten. Eli meillä on niin kuin isojen perinteisten urheiluseurojen kautta toimintaa. Niin jännä, että ei ole sitten muuskene ei ole sinänsä niin organisoitunut, että löytyisi joukkoja. Mä oon itse yllättynyt myös tuosta, että niitä on noin vähän. Ja pelaajihan on Overwatchilla todella paljon. On, ja siis Suomessakin tuntuu olevan kuitenkin tosi paljon hyvätasoisia pelaajia vielä. Että se ei ole edes sitä, että Suomessa ei olisi niin varsinaisesti skeneä, koska meillä on ihan kansainvälisellä huipulla jätkiä, jotka tahkoo siinä noissa huippujengeissä sun muuta. Niin siihen nähden on outoa, että noinkin vähän on porukkaa tullut noihin Overwatch-liigaan. Just näin. Ja sehän on siis ihana haaste. Sehän on mahtava tilanne, että mehän päästään siinä laittaa kädet multaa. Et meidän tehtävähän on rohkaista jengiä, että miksi ette te pelaa joukkueella, miksi ette te sitoudu tämmöiseen, että niinku pelatkaa keskenään ne 4 kuukautta, katsotaan mitä tapahtuu, joku koutsaa teitä, kattokaa vähän niinku, että mitä teette treeneissä, muuta, niin siinähän se kehittyy sitten. Ja just toihan on sitä kasvualusta, että kun meillä on tämmöisiä huikeita jengejä, mä muistan, Fellihän veti, me tehtiin King of Nordic-turnaussarjan tämmöinen
Overwatch-turnaus, siitä on nyt, se oli viime vuoden kesällä joskus, koskahan se joo, oli. Noin vuosta jotain. Siinä oli, se oli semmoinen yleispohjoismainen, että siinä oli yksi jengi Norjasta, Ruotsista, Islannista, Tanskasta ja sitten Suomesta siinä lopputurnausvaiheessa, ja sitten kutsuttiin muutama pro-jengi siihen mukaan kanssa, niin jokainen maa teki oman semmoisen alustusturnauksen siihen. Feli järjesti Suomen osuuden. Silloin meillä on tämmöinen hyvä kundi kuin Winter, joka on auttanut meitä vahvasti tässä OV:ssa silloin mun mielestä kuin ESL-tausta. Mä en edes muista CV:n oikeat nimeä, mutta erittäin ison niin kuin panoksen antanut meille jeesannut. Niin me tehtiin hänen kanssaan tämä King of Nordic, ja sehän oli menestys, siis Nippi meni, jolloin niillä oli silloin se huikea line-upi, kokonaan suomalainen, niin Nippi voitti sen. Se oli hienoa. Ne pelasi sen alkusarjan meidän kautta, ja me saatiin niin kuin ensimmäinen kosketus silloin OV:hen. Mutta on jo siis pakko sanoa, että pieni yllätys kyllä, että miten vähän näitä jengejä vielä toistaiseksi on, mutta yritetään tehdä duunia, että niitä tulisi lisää jatkossa. Minkä sellaisia suunnitelmia teillä on muuten, että nyt puhutte, että Overwatch tulee uutena pelinä? Miten tarkkaan te seuraatte pelejä, mitä voisi ottaa Felliin mukaan? No niitä kysellään aina tasaisin väliajoin, ja mehän ollaan suunniteltu Lollia, me ollaan suunniteltu NHL, meillä on siitä beta jo, tai ensimmäinen turnaus tehty, mikä oli silloin, säkin kävit Teemu tuolla Vantaalla, meillä oli se semmoinen finaalitapahtuma. Ja olet muun muassa jo Clash Royale-turnauksessa silloin voittajana, kyllä, johon ei tullut muita osallistujia. Hei, ei tehty tosiaan napoja, ei välttämättä tarvitse kertoa tietenkään, vähän voin postailla itselle. Siinä oli tietenkin se, että se skene ei ollut teille tuttu, että ollut etukäteen, että missä ne pelaajat liikkuu, että nehän ei liiku niin kuin Twitterissä tai Facebookissa, vaan niillähän, ne on hyvin vahvasti organisoitunut sitten taas tuonne Discordin puolelle, missä niillä on todella paljon kanavia, ja niillä on oma yhteiskanava, missä on varmaan kaikista suomalaisista pelaajien niin kuin kapteeneet vähintään on siellä, niin se, että se sana olisi liikkunut, että meillä on tuhansia Clash Royale pelaajia tällä hetkellä, mitkä pelaa hyvin kilpailullisestikin. Siis meinaat sä, että tuohon kuulostaa kuin vanhan ajan pelit ja IRC. Joo, tämä on nimenomaan vanhan ajan pelit ja IRC, eli siellä ne hengaa siellä, sinne menee ja katsoo sinne peliä. Eli onko se keski-ikä paljon suurempi kuin jossain muissa peleissä? No itse asiassa tuossa on aika hyvä tuossa Clash Royale, tuo keski-ikä. Mehän on järjestetty nyt K18-tapahtumia ravintoloissa, missä on sitten syöty hyvin ja juotu vähän siinä ja pelattu kasuaalisesti Clash Royale. Ja aina ollut, itse asiassa tuo Supercell lähtee näihin mukaan tosi helposti. Okay. Ne järkkää palkintoja, eli pelin sisästä esimerkiksi gemejä. Jätkää. Eli se ei välttämättä ole niin supersellikään hirveän kallista, mutta sitten jos sä lähdet pelaamaan tuhannesta gemistä siihen peliin, mikä tuo sulle aika niin kuin, kuitenkin voi tulla hyviä kortteja tai muuta, niin se on ihan hyvä se supersellikin osuus ollut näissä. Ja se oli siis loistava opinpaikka silloin siellä Vantaalla, että kun oli yhden osallistujan Clash Royale-turnaus, niin se on niin kuin, näistä oppii kaikista parhaiten. Että mun olisi pitänyt laittaa sinne Discordiin hei viesti, että meillä on tämmöinen turnaus, eikä puskea Facebookista, Twitterissä, näistä oppii. Ja olemme kiitollisia siitä, että tämän meille paljasti, että näillä mennään eteenpäin, mutta se oli semmoinen kokeilu, ja tästä päästään takaisin tuohon äskeiseen, että me ollaan kokeiltu nyt FIFAn kanssa, meillä oli pieni turnaus, se oli kiva, semmoinen kasuaali juttu kanssa, pelutettiin livenä semmoinen muutaman tunnin juttu. Meillä on ollut puhetta monesta pelistä, kysellään kaiken näköistä, niin katsotaan, että miten hommat menee. Ei lähdetä lupailemaan liikaa, mutta kyllä mä voin sen sanoa ääneen, että mielellään tehdään niin paljon kuin vaan pystytään suinkin ja palvellaan niin montaa pelaajaa kuin vaan suinkin pystytään. No joo, hei, sulta tämä aika pikkuhiljaa loppuu, sun pitää juosta muihin hommiin, niin otetaan vielä tähän tämmöinen loppuun pikku kysely, että mitä te teette sun mielestä tosi hyvin? Ja missä teillä on vielä paljon parannettavaa? Voinko mä please kääntää tämän toisinpäin? Vastatkaa lyhyesti molemmat jätkät, mitä Fel tekee teidän mielestä hyvin paine. Ja mitä huonosti. Sori, mä kiepautin. Joo, meiltä taas aika loppuu. Joo. No ottaako Teemu joka kopi, niin mä voin pesata sit sua. Joo, siis mä tykkään Fellistä varsinkin siitä, että se tarjoaa nimenomaan sitä kasvualustaa, mitä mä oon itse paljon puhunut ennenkin. Eli että tarjotaan niitä kilpailullisia mahdollisuuksia, koska mä uskon, että nämä joukkueet kasvaa sen kilpailun kautta. Nimenomaan niin kuin sä mainitsit, että rupeaa ehkä harjoittelemaan enemmän. Niillä on jotain tavoitteita, ne haastaa itseään enemmän, koska niillä on jotain, niin kuin, mistä kilpailla. Niin
se on mun mielestä se ehkä se Fellin suurin anti, että te tuotte suomalaisia CS-geneja, että ei pelkästään tuoda enää niitä yhtä tai kahta joukkuetta, niin kuin tällä hetkellä on ollut, vaan niin kuin siellä oikeasti tuodaan myös niitä up and coming joukkueita, ja tässä kohtaa ne pääsee sitten näyttämään, missä olisi Vitalis tällä hetkellä, niin kuin miettii, että siinä on ollut kyllä suomalaisen niin kuin kasvutarina sillä joukkueella aika vahva. On, on. Mä itse tykkään Felis tosi paljon siitä, että te teette nimenomaan hommaa pitkäjänteisesti, te ette laita kaikki muni samaan koriin, vaan ajattelette, että nyt me tehdään tämä yksi juttu, ihan sama mikä palkintopotti, mutta me tehdään tämä hyvin ja rakennetaan pitkän tähtäimen suunnitelma. Suurin osa suomalaisista tapahtumista tuntuu, että ne järkkää tapahtuman kerrallaan, mikä sit ei johda hirveästi mihinkään kasvuun. Se on mun mielestä se, mitä teette parhaiten ja tosi hyvin ja parhaiten Suomessa. Se on ehdottomasti meikäläisen mielipide siitä, mitä teette hyvin. Se, mitä ehkä toivoisin, että te parannatte, niin se on tietynlainen kunnianhimoiset taas Savalla, koska mä haluan, että teette teidän oman eventin kokonaan ja sinne pääsee yleisöön. Mutta se on tulossa jossain vaiheessa ilmeisesti, niin yeah. Saatte sen high gearille. Niin Jaakki on tullut vastaan, että mitä sun mielestä teidän pitäisi parantaa? Viimeisenä vastauksena. Mä oon omaa tekemistä kohtaan äärimmäisen kriittinen. Mun mielestä se on paras tapa kehittyä. Ja siinä mitä mä teen, mä tosiaan teen mediaa ja vastaan vastuullisuudesta ja sitten monesta pienemmästä jutusta. Me ollaan yleismiehiä kaikki enemmän tai vähemmän tässä firmassa. Meillä toimii yhteispeli hyvin. Niin mun mielestä pitää olla kriittinen. Sun pitää pystyä katsoa peiliin tasaisin väliä joka työpäivän jälkeen, että mikä meni hyvin, mitä kannattaa parantaa, niin niitä asioita on ihan sikana. Isoimpana sanotaan, että ihan semmoinen päivittäis, kun tässä tehdään päivätyön ohella näitä duuneja, niin organisointi niin kuin henkilökohtaisella tasolla voin sanoa, niin kuin muillakin tässä opetellaan tekemään tämmöistä firmaa, ja sitä tehdään osa-aikaisena valitettavasti, on siistiä, jos tätä pystyisi tekemään täyspäiväisen, niin silleen, että sä saat maksimoitua sen, mitä sä teet sen työpäivän aikana. Meillä tekee kundit todella hyvää duunia, ne on Discordissa koko ajan, ne palvelee pelaajia siellä, meidän jätkät jatkuvasti, me tehdään meidän mediaosasto pumppaa kamaa, joka jätkä tekee myynti, kaupallinen osasto tekee niiden duunin loistavasti, ne on erittäin hyviä siinä, mitä ne tekee, niin mutta se on jatkuvaa semmoista tasapainottelua, että kyllä mä itse huomaan esimerkiksi, kun tässä pitää niinku elääkin duunien ohella, tässä pitää tehdä felli hyvin, mikä on tosi nastaa duunia. Mä tykkään tästä erittäin paljon, mutta tämä on kuitenkin kovaa duunia tämäkin. Et monet ei aina ihan tajua sitä ehkä, kun niinku on keskustellut näistä asioista. Mä tykkään aina jutella ihmisten kanssa, kun tulee e-sportti puheeksi, mä ammennan siitä koko ajan. Niinku mä hänen tosiaan, kuten aluksi sanoin, niin mä en ole mikään e-sportti-veteraani päinvastoin, mä oon ihan keltanokka. Mä oon tullut nyt ollut tässä pari vuotta, niin se mitä mä oon tehnyt koko ajan, niin mä oon korvat höyröllä, mä kuuntelen jatkuvasti, että mitä ihmiset, jotka on skenessä, niin on mieltä asioista. Niin se on se tapa, millä mä kehityn. Niin se on nasta jutella tästä, mutta ihmiset aina kysyy sitten, että vähän semmoisella nuotilla, että niin kuin, ihan kun meillä olisi vähän ehkä taskut täynnä seteleitä tai muuta, niin se ei ole ihan silleen, vaan tämä on aika raakaa duunia, kyllä tässä niin kuin pusketaan hommia, se ei ole helppoa aina. Mutta semmoinen organisointikyky, ehkä jos tässä tekee listaa itselleen, että nyt teet tämä duuni tämän tiimolta ekana, toi duuni tokana, niin silloin mä saan sitä tehtyä niinku tehokkaammin. Tämmöinen on semmoinen ainakin, mikä niinku itsellä olisi. Ja firman vinkkelistä, niin kyllä me halutaan olla, me sen ruohonjuurihomma on, me ollaan sen kautta nyt noustu isommaksi, kasvettu, tehdään sitä jatkuvasti, niin panostaa, rakennetaan sitä meidän isoa temppeliä, mutta kyllä me halutaan olla paras. Niin tämä on niin kuin sitä, missä me halutaan olla, että meillä on Suomen isoin potti, meillä on Suomen parhaat joukkueet pelaamassa kynäriin. Kyllä se on semmoinen, niin kuin, millä minä menähän niin Feli, että me ollaan Suomen ykkösliigatekijä. Se ei ole niin kuin, itseisarvo itsessään, mutta että kaikki tämä yhdessä, niin mä sanoisin, että siinä kun me nyt pysytellään ja semmoinen asenne kun säilyy, että kun se juna kulkee, se e-sporttijuna eteenpäin, kaikki aina miettii sitä, että missä Suomen e-sportti menee, mistä se tulee. Se tuli semmoisena väsyneenä 1800-luvun niin kuin,
puksuttavana veturina, sitten se muuttui pikkuhiljaa niin kuin Intercityksi, sitten sit tulee Pendolino vähitellen, missä menee, missä sä oot itse niin kuin siihen verrattuna. Ja... Onko VRT uusi sponsori ihan vaan? niin sun pitää pysyä siinä mukana, eikä voi niin kuin jäädä liikaa fiilistelemaan, että nyt meillä on tämä 12 tonnia tässä palkintopotissa, ja nyt me ollaan tosi iso, vaan siinä pitää pysyä niin kuin sen junan mukana ja auttaa sitä eteenpäin, ja niin kuin roikkuu siinä silleen messissä, mielellään juosta vähän nopeammin kuin se juna, juosta vähän siellä niin kuin etupuolella, kaikki tämmöinen. Niin kyllä mä näkisin, että niin kuin se, että me ollaan siinä ihan absoluuttisessa titaanisessa kärjessä. Okay. Ja jalat on siellä ruohonjuuressa. Oliko se vähän just... kippurainen kimurantti? Ei, se oli ihan hyvä vastaus. Mutta sä toisaalta myös vesitit meikäläisen kritiikin heti, että se kunnianhimo kyllä näkyy tosta. Kyllä. Otetaan takaisin. Mutta hei, kiitos tosi paljon, että jaksat tulla juttelemaan. Oli hauskat turinat ja tää tulee kohta ulos. Mahtavaa. Loistavaa.